Hei, lumiukkohan tuli. Jälleen kerran pysäyttämään mun oikein hienon tämän, mun tämän aina aloituksen. Mä ainakin yritän keksiä jotain hienoja uutta tähän mun aloitukseen, mutta mä enkin tiedä. Hei Mairo, hei Epe. Hei vaan kaikki, jotka saavutte paikalle tänne nimittäin. Mulla on sendet, jotka ei osannut lukea tosta tiutusta. Mä oon vanha, mä oon jälleen kerran yhden askeleen lähempänä hautaa. Se on great. Moi vaan Anni, moi vaan Tanu. Ja mä oon ottaa että vähän sen. Miten päin mennyt? No, mä heräsin 7 viemään koirat ulos. Ja sit mä vaan katsoin videoita ja Netflixiä. Ai, terve. Tällä kertaa se ei ollut toi meidän Penty, joka halusi tulla näköjään esittämään. Itse asiassa niin tuli tohon sille työs mun ohjata sille nokalle. Sille, hei, huomaa mut. Mä huomaan sut kyllä, otus. Terve suklaasarossa, terve tiimiami, terve Levi Gamer. Ja moi vaan Johne ja kiitos, hyvää aamupäivää sullekin. Ja moi Annuks, moi vaan Matias. Mitä koiria meillä on? Meillä on Beagle ja Parson Russellin terrieri. Niitä on muuten aika paljon näkyvillä mun Instagramissa, josta käytte sieltä kahtoo. Moi, en halua katsoa, koska hän on spoilerita. Odysseista? Okei. Jee, yeah, Odysseita. Turpallinen ripnyttävä striimi aikana toisin, kun sä valitsin Switchin, mut valitsin Pleikkar nelosen. Nice. Hello, it's a me ja Mario, sanot VP. Happy birthday, sano Mairo, kiitos. Jos sulla ei ois koira, sä ja Teri seurustelisti, niin veisikö terrierin ulos sen sijaan? Siis, what? Jos sulla ois koira ja Teri seurustelisitti, niin veisikö Teri... Oh. Mä nyt vain tajusin vasta, kun mä luin toisen kertaan, tuu silleen, damn. Huomenta, pelipoika. Anna Swithin. Mikä on Matias Swithin? Mikä se Switch friend-koodi on? Mä en oo varma. Mä voisin... Näkeekö se muuten mistään? Ota. Mä näytän sen. Eikö se näy täältä? Tossa se näkyy. Siitä saatte nyt ottaa screencapin kopio ja jakaa se kaikkialle internettiin, niin te sitten saatte sen näytettyä muillekin ja vastaavaa. Kiitoksia Xaraa onnitteluista. Mikä on paras Mario-peli pahis? En mä tiedä. Ei Mariossa oo oikeastaan hyviä pahiksia oikeastaan ollut. Paper Mariossa ehkä ennemminkin. Mut siinä, no niin. Mennään jatkaa peliä. Joten, ja me päästiin viime kerran tähän Lost Kingdomiin, joka on mun mielestä ihan kiva paikka, koska tässä on... Ai niin, se saaglivit ja lintu. Ne pois! Wow! Miten pelät tässä striimissä odusseita? Kaappauskortin kautta. Pitäis nyt se nyt tietää. Oh no, se vei Capin! Help! Voi ei Capi, minä tulen pelastamaan sinut jotenkin. Todella nopeasti ja innokkaasti. Tuo lepparipeli, mä oon sanonut sen 500 miljoonaa kertaa, se tapahtui jopa, taisi olla viime striimissäkin. Ja se varmaan tapahtui nyt tässäkin striimissä. Niin mä en saisi edes niinku otettu tuota kuuta tuolta, koska tää kukkapää niinku ei anna mulle sitä mahdollisuutta, koska se ei vielä saa Capia hänen kouriinsa. Wihii bonk! Joo, vittu, all Capi hiljaa, please, oh god, se kuulostat ärsyttävälle, kun sä huuat. No niin, sä saakeli kukkapää, tulee sinne. Ngäh! Voi ei, mitä minä teen? Bonk! Tänne oli tarkoitus olla vähän vähemmän antikliimaattinen, mutta no. Ei, lisäsi tiimissä, hyvä, kiitoksia. Niin mä sitten niille, mä pystyn vaan niille antamaan sen lahjakortin, jotka niinku kysyy mua kaveriksi niinku siinä Steamissä. Mutta edelleenkin mä en anna kaikille teille. siinä vaiheessa mulla ei edes rahaa enää ollenkaan. Well, thanks for the rescue. That was unpleasant and rather pokey. I sure hope it doesn't happen again. Now, to black up our spirits, let's go collect some power moons. Se idea, joka meidän on pakko tehdä koko tämän peliajan. Joka on oikeesti tosi kiva. Mutta mä en syytä siitä. Tai mä en todellakaan niinku peliä vastaan ole, koska power moonin kerääminen on tosi hauska. Noniin, tulehan sinä sieltä. Bonk. Oh, come on! Sä reetit vaan yhden. Okei, serkku numero 215. Do it again. Okei, serkku 5826, tee vielä. Tee uusiksi. Vielä kerran. You can do it. Thank you. Bonk. Wrecked rock block. Yay. Okei, nyt mä en tarvi enää enempää sun serkuilta. Mikä sun Steam on? Yllätys, kato ruutuun. Se saattaa näkyä siinä. Shocker. Nää on muuten ihan superhauskeja. Nää ei oo mun lempihahmo niinku, ohjata tässä, mutta tää on aika lailla mun toisiksi suosittu. Tää on niin saakelin kiva ohjata tätä pikkukaveria. Tää on just niin söpö. Tää on silleen,
Ui, ui, oh no, mä en pääsi tänne, oh no, oh no, oh no, oh go go, huju. Ihan super hieno. Tässä oli, jep. Give me them coins, whoop. Alright. Power Moon! Mä näen sut. Tulet olemaan mun. Tulet olemaan mun. Pong. Mä hyväksyn sitten, kun striimi loppuu. En mä nyt tässä vaiheessa rupee. Siinä vaiheessa mä vaan hyväksyisin koko päivän niitä. Tai niinku koko striimi ajamaan pelkästään niitä. Okei. Okay. Se sangli lady. Lady whatever. Mikä näitä on. Sanotaan, mikä vittu näitä niinku edes rotu vois olla, niinku toisin sanoen. Niinku onks tää niinku olevina mua vaan jotain toukkia? Kai mä vaan näen jotain toukkia, ne on jes. Alright, mä voisin pudottaa tästä. Oh no! Bonk. Ah! Se melkein saa mun peppua. Mä en halunnut antaa sille mun peppua. Okei, menen sisälle tänne. Blom blom blom. Tässä paikassa on muuten tosi hyvä musiikki. Turbolegia on tyhmä. Niin me kaikki välillä. Niin me kaikki välillä olemme. Mutta tärkeintä on se, että hyväksy, että on tyhmä. Se on niinku tärkeetä, että sä tiedät silleen, että okei, mä en oo ehkä minkään fiksuimmasta päästä ihmisistä. Ja sitten on silleen, että okei, mut mä hyväksyn sen, että mä oon vaan tyhmä. Se on paras tapa, millä voi niinku hyväksyä niinku elämässä varsinkin semmoset niinku asiat. Esimerkiksi mä tiedän sen täysin, että mä en oo mikään fiksu ihminen. Siis mä en oo niinku semmonen intellektuellisesti kovin viisas ihminen. Mut mä hyväksyn sen. Siis ei, mua ei haittaa olekaan, että mä niinku oon vähän tyhmempi kuin joku perusarkinen ihminen. Mua se ei haittaa, koska musta tuntuu, että mulla on sen takia vähän kivempaa kuin muille, kun mä en ole liian fiksu. Mä en ajattele asioita liian vaikeasti tai vastaavaa. Paitsi joissa asioissa mä kyllä ajattelen asioita liian vaikeasti. Alright. Au, mä yritin olla hieno ja fiksu, mutta mä en osannut. Oh no. Bow. Oot niin hauska. Oon hirveen hauska. Kiitos, kiitos VP. Syntymäpäivän onnittelusta. Thank you. Hyvä! Mä tarviin sut! Thank you! Tää nyt osu siihen. Hyvä! Wiu! Jaa! Boink! Hehehehe! Nää on lisäpöjä! Okei, tää ei sentään niinku... respawnut tää tyyppi täällä. Okei, se mä tarviin sun suut, ja sitten suut, ja sitten suut, ja sitten suut. Mä käypä sua, kiitos! Täällä jossain oli... melkein vitio... Okei, mä melkein feilasin tuon, mä melkein menin yli tosta reunasta. Yö! Okei. No, siellä se oli. Bonk. Se vielä yksi, se on siellä ihme piilopaikassa. Kunhan toi Ladybugi haluaisi lähteä tosta sen peppuinensa. Mä tiedän, että sulla on oikein hyvä peppu, mutta ei. Au! Se oli väärin kehua hänen peppuansa. Miten sä sanoit, että mä niinku esineellistin hänet, niin nyt hän sitten niinku pahoitti mielensä. Boink. Alright, mä en tarvi sua enää. Terve Toad. Ihan super paras musiikki. How do I get here? I was dropped by a giant bird. A different giant bird than my usual one. But it has been nice to rest here in quiet. And I discovered a power moon for you. So that's good. No sehän se on. Se miksi on se tiivisi. Jep, kyllä. Mut siis se akku loppu. No, mä en sille voi mitään. Mä oon suurimman osan niinku kaveripyydöistä muutenkin niinku Switchissäkin hyväksynyt just sen takia, että miksi mä en hyväksy. Siinä vaiheessa varmaan mä lopetan sen sitten, kun yllätys loppuu se tila siitä. Niinku se kaverilistan pituus loppuu. Niin sit mä en vaan voi enää hyväksyä enempää kavereita. Mä oon varmaan siinä vaiheessa silleen, no niin, I'm done. Se on täällä. Jeehehe! Pam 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 pam. Johanna aamiaisella tähän aikaan. Kello on puoli päivä vittu. Kello on yli 12. Miten vittu? Kunnon aamupala-aika. Taas tottakai en syytä, tänään on sunnuntai. Joten it's fine. Wait, minne se buuni meni? Tuolla. Wow. Vähän varovaisemmin se. Siitä, thank you. Miksi mun pitäis muistaa aina kaikki? By the way, toi on tosi hyvä, nyt hyvä kysyä. Miksi pitää aina kysyä niinku ihmisiltä, että muistatko mut? Se on jälleen kerran yksi semmosia jänniä asioita, mitä mä en vaan ymmärrä katsojissa. Niinku, en nyt sano teitä, että te ootte niinku ihan hirveitä, että osa teistä on hirveitä, mutta niinku just se, että mä en ymmärrä, miksi pitää niinku kysellä sitä, että niinku muistaako aina jostain. Mitä iloa siitä saa?
Niinku mä en oikeesti ymmärrä, niinku mitä iloa siitä saa, jos kysytään, että muistatko mut, muistaks mä, niinku, mikä ilo siinä on? Kelle siitä voi oikeesti kehua? Kuva niin kiinnostaa tämmöset asiat, koska mä niinku muist niin paljon kiinnostaa se niinku päästä niinku joidenkin niinku varsinkin katsojen niinku jotenkin niinku sielun elämään just sen takia, että niinku mitä tämmöset niinku jännät asiat, kuten esimerkiksi hyvä esimerkki tota tämmöstä asiat, jotka kiinnostaa mua, on just se niinku ihmiset, jotka vaan tulee niinku tyyliin sanomaan vaikka kommentteja, että hei, oot homo tai jotain niinku tämmösiä täysin typeri juttuja. Mutta esimerkiksi muistaakseni viime striimissä oli se yksi tyyppi, joka vaan tuli sanomaan, ei viime, vaan sitä edellisellä striimissä, tuli sanomaan vaan pillu. Vaan tuli sanomaan pillu ja that's it. Niinku, mua niin kiinnostas päästä hänen sieluelämäänsä käsiksi ja kysyä, miksi sä teit noin? Mua vaan ihan oikeesti kiinnostaa. Mun mä kiinnostun välillä typeristä asioista, joten se on ehkä vaan mun ongelma. Mun teoriani on todellakin, se on paras, se on it's magnifique. Okei, okay, come on. Huija! Oret. Tuosta noin, thank you. Se oli, täällä oli kanssa justi se jotain, mä muistaksen, joo, tuolla oli toi power moon. Nyt mä muistan, mä eka kertaa kun mä pelasin, mä putosin tästä alaks. Ja okei, okay. Niin mä putosin siis tonne alas tonne vitja, mikäli purppura. Whatever toi onkaan. Alright, hyvä. Hop! Noni, point. Whee! Okei, missä täällä sitten vielä on power moon? Eiks täälläkin ollut jotain? Täällä näin? Eiku joo, täällä oli tää ihme kuukivi. Spoilereita, jotka ei pelannut vielä peliä. Mut toi herää henki jossain vaiheessa. Tai no, herää henki, siis toi sanoo vaan rupee kiiltämään. Alright, sit mun pitäis todennäköisesti vaan mun vaan pitäis vaan nyt mennä sinne Glidonin luokse. No mä oikein käydä, että sä puhut mun kanssa streamissä. Why? Mitä erityistä mussa on? Siis sen takia, että siitä pitäis kehua. Niinku, sekin on kanssa niinku asia. Mikä niinku tyyli jossain tubettajissa on just erityistä versus joku muu ihminen? Niin mikä siinä on niin siistiä? Ja mähän puhun kaikkien kanssa teidän. Mä puhun nytkin sun kanssa. Niinku voit sanoa sillä tavalla, että mä puhun nytkin sun kanssa. En mä oo niinku missään vaiheessa niinku ollut sua ignorannut tai vastaavaa, niin... You know. Ois mun pitää käyttää sua, tyyppi. Oh, nyt mä failasin mun chance. No, man. Jätin jatkossa omiin PlayScan 4 nimissä setissä. Varmaan aika moni. Bam, boom! Se taitaa olla joko Imashi tai sitten se taitaa olla Sami Hartikainen. Mä en muista kumpi se on. Se varmaan on Imashi, koska mä yleensä käytän sitä niinku tämmösissä... Yleensä mun videon profiilinimissä ja vastaava. Jep, mä saatiin kaikki power moon, mutta mä haluan silti mennä Glidonin luokse. Mä haluan päästä lentämään Glidonin. Glidon is the best. Mi idoli, herra jumala. Nyt oot valinnut idoli huonosti. Oh boy. Au! Ei sun pitää toi tää! Okei, hyvä. Sen tää onnistu silti tekemään se, mikä sun pitikin. Thank you. Okei, mä tein tämän. Come on. Yes, thank you. No, en mä oikeastaan ois tarvinnut tuota, mutta... Okei. Siellä saakeli vitja grabby hands. Tuu tänne suuntaan, eläkä vitja on idiotti ja tuu muun luokse. Sä tuut mun luokse. Sä et tuu mun luokse silloin, kun mä en halua sun tuolla mun luokse. Noniin, nyt. Please. Mä näen sut, Ketmaria. No, se sattui niin paljon. Pong. Come on, voisko ekana ikinä kertaalleen osua siihen saklin kiveen, mihin sun pitikin? Kiitos. Whoop. Noniin, nyt sä ihmin grabien. Stop. Niin, susta tuli vaan kolikoita. Peachista tuli ne. Se ihme sydänjuttu. Mistä on nimi Imashi? Se oli tosi hauska, että se on niinku chi, se mikä Dragon Ballista on, niinku chi. Ne sanoo siinä vaiheessa niinku siinä duppauksessa chi. Niin mistä mä vaan oletin, että se niinku lausutaan CHI. Ja Imas osa on taas sit mun nimi verenpäin. Siitä tulee sana Imashi, tai sit tulee se mun niinku internet persona, minkä mä vaan päätin sitten niinku pitää mun kanavan nimenä siihen asti, ennen kuin mä sitten muutin sen Sami Hartikaiseksi.
Okei, mun pitää saada se uusi asu. Melkein unohin. Come on, mene sinne sisälle, Mario. Kiitos. Olikin sun kaveri, mutta olivat sun käyttäjänimi esti sut. Sä estit mut. Thanks. Kiitos, Kait. Kiva, että sä arvostit mua niin paljon, että sä vaan estit mut. Ei vittu miten parasta. Oli vaan silleen just se, että joo, että aah, mikä vittu toi tyyppi. Sillä on joku sit se Samin logo siinä. Sä aah, se on varmasti imposter. Mä estän sut. Ei vittu miten hauskaa. Mä en tiedä, miksi toi mua on hauskaa musta. Tässä mä en syytä ollenkaan, että sä oikeesti niinku niinku estit mut, koska musta tuntuu, että mun pitäis kaikki estää. Bam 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 bam. Näytä sun parkour-taidot. Missä? En mä osaa Mario Odyssassa parkourta. Mutta nyt mulla on uusi asu. Se on tärkeetä. Mä sain uuden asun. Noniin, Glidon vihdo. Täällä oli muistaakseni... Ei, hetki. Jep, täällä oli Power Moon ja sitten tossa sillähän oli yhdellä sillä, sanotkaan nyt. Jos mä tiputtaudun jostain tästä jostain. Tuolla on toi perhoni, jolla on kanssa muuni. I need that. Mä haluan ottaa sen ekana, ennen kuin mä teen mitään muuta. Pistä Rani, hyvä, nice. Mä haluan sen takia ottaa tän ekana. Oh, hello. Captain Ismis, no eikä oo, mä nyt löysin sen kapteeni, oot sä idiootti. Mä voisin kertoa sulle, mutta sä et halua puhua mulle, koska sä et arvosta mua. Okei, okay. Yeah boy, oh come on. Yes, bonk. Lempi anime, Dragon Ball. Dragon Ball, oikeastaan Dragon Ball Kai. Ei enää Dragon Ball Z, vaan Dragon Ball Kai, koska se on paljon... Se on paljon tota... Mä yritin jotain uutta. Mä olisin vaan silleen halunnut, että jos mä olisin saanut sen osuuttua sillä tuolla mun kierimisellä, niin olisiko se sitten niin kuin mä olisin pysähtynyt siihen, kun mä olisin saanut sen muunin. Se oli kokeiluarvoinen juttu. Come on, nyt mennään uudestaan. Uudestaan, Mari. Nyt tällä kertaa olet idiootte. Noni. Really? Se ei mukaan osunut. Fine. En mä ois halunnutkaan. Mitä turhia? Mulla on jo kaikki muunit, mitä mä tarviin. Mä en tarvi enää lisää. Tästä mä saan kaikki kolikotkin takaisin, jotka mä menetin. Joke's on you, game! Alright, nyt me viina pääsen glidonille. Mä jääkseen jutella sulle, koska whatever. Okei, mä pitäis mennä tonne. Mut sitten taas mun tekis mieli mennä sinne. Mikä se on se kaukaisin saari tuolla? Mut tuolta saa vaan noita... Niin tosta saa vaan noi purppurijutut? Toi on tylsää vittu. Mä oon tonne mikä kiiltää. Tai toi on Odysseus. Minne mä lentelisin? Nää samahan tuota käyvä hakkeen noin. Eri se pääsikö mä tonne. Mä enää muista pitkä täällä lengitään. Okei. Täällä tavalla täällä lentetään. Okei, elikkä se on ihan fine, Täällä muistaakseni saattaa olla kuu myös. Ehkä. Amazing, I take my head off to you, but. Okei. Jep, mä joudun jättää Glidon sut tähän. Glidon, mä joudun jättää sut tähän. Bye! Hirve ihminen. Bonk. Okei, käy vähän hakemaan noin, kun ne on siinä otettavissa. Wow, we really flew far! No joo, kiva, että sä innostut kaikista pienistä asiasta. Me mennään takaisin Odysseille. Me eikö sitä pidempään tässä enää kuluttaa aikaa. Poink. Noniin. Bonk! Tuleekin sitä Mario Bros. Rabbids Kingdom Hearts DLC:stä videota. Sitten kun se tulee, niin ehkä... Ehkä siitä tulee. Who knows? Pom! Sori Matias, jos sä jos sä vaan kerjäät koko ajan jotain, niin en mä sitten vastaa. Ja jos mä en johonkin vastaa, niin se ei tarkoita sitä, että mä en oo huomannut sitä, vaan se tarkoittaa sitä, että mua ei kiinnosta vastata. Mitä haluaisit DLC:ksi, jos on se ei tulisi isompaa sellaista? Lisää maailmoja vaan. Siis mä en tarvi mitään muuta kuin lisää maailmoja tähänkin peliin. Koska mitä enemmän tässä olisi maailmoja niin kuin pelata ja pyöritellä ja vastaavaa, niin se olisi paljon vaan parempi. Siis niin kuin se olisi kivempaa vaan saada enemmän tätä peliä. Totta kai Luigi's Balloon World ja tämmöiset on ollut tosi kiva lisää, mutta mä haluaisin enemmän maailmoja, uusia maailmoja. Se olisi tosi kiva. Se olisi niin kuin se, mitä mä eniten haluaisin just täältä Mario Odyssey niin kuin DLC:ltä. Pam!
Badabam. Bam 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 badabam. Bam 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 badam. En mä oikein jaksa ruveta selittää, mitkä kaikki pelit mulla on. Mulla on vähän liikaa pelejä. Vittja. Mä rakastan tätä jatsimaista niinku fiilistä, mikä on Metro Kingdomissa. Alright, we finally made it. Things don't look so good, though. Look! It's Bowser's ship. Let's go! Joo, let's mennä. Boing, boing, boing! Moi, Pauline! Meidän kaikkien oma waifu. Hello! Oh, I'm sorry, but I really don't have time to chat right now. I need to figure out a way to save my city. Things have been in utter chaos since that British monster showed up. And he has the nerve to be advertising this wedding of ours. He's all over Dunk City. A bit tasteless if you ask me. Aika lailla, mutta Pauline, älä hätäile. Sinun pelastajasi on täällä. Sen nimi on Pilotti Mario. Koska lentäjä asuu. Alright, whatever. Whee! Ja donk. Tää on hirveen niinku, tää on tosi niinku jännä tää musiikki esimerkiksi, jos kuulet tän. Se kuulostaa vähän lähemmäksi tota, mulla tulee tästä mieleen toi se niinku se, sanonkaan nyt, se niinku se Bowserin niinku sen castle teema vähän niinku uudelleen tehtynä. Joo, te saaklin karvaa, whatever, pitää kärpäset ootkaa. Go away! Yo, go away! Mä en tarvi! Nope. Elikkä yhtä mitään tommoista tehtykö. No. Mä en oo teidän kavereita. No. Jos mä saisin päättää, niin teidät pitäis niinku kirjaimellisesti hede... Etenkään, et vois geenimanipuloida sellaiseksi, että ne ei niinku kävisi ihmisten päälle, niinku missä vaiheessa. Ne ei tulis pörrää siihen, eikä mitään. Niinku musta tuntuu, se olisi se hyvä puoli. Niinku, tai se mitä mä haluaisin. Mitä Ötökät tekis. Sille itikatkin. Pysis kaukana vaan korvista. Ja ei ois semmosia verenimiöitä. Kaikki tämmöset. Okei, tosta mulla sai vaan ton. Oliko mulla mitään muuta tekemistä näillä tyypeillä? Hihihi, bonk! Mä menen voi vapauteen, vitsi. Mä voitan vitsi Bowser täällä vitsi mun Goomba-pataljoonalla. Ja teijätkin! Ai, sorry, okei. Okay. Se ei toiminut niinku piti. Toi ei ollu oikein kiva, et sä vaan räjätit auton. That was not nice. Okei, okay, Jesus, lopetakö? Nope. Bye! Se on hauska, miten noiden elämä on just semmonen vaan, että ne kuolee vaan, kun ne hyökkää. Ne lopettaa niinku elämänsä jälkeen, kun ne on sillä, meillä on ainoa yksi chanssi tehdä tää. Ja nyt ne on kuolleet, koska ne ei saanut osuttua muun. Looks like we can go up those stairs. Joo, mä tiedän, mä näen. Mä oon sokea. Okei, tarviks mä sua mihinkään? Come on, Goomba. You can do it! Come on, Goomba. Oh, tässä sulla. siinä oli ihan niinku ihan ledki tarkoitettuna tälle. Ja mitä silloin ihmiset saa siitä? Toivottavasti hyvä, että on tämmönen niinku striimi, jossa mä haluan oppia teidän mentaliteettia. Mitä iloa saatte siitä, jos mä kerron teidän mitä pelejä mulla on? Kun mä esimerkiksi niinku kyselet tyyli JMiltä tai vastaavaa, niinku, että hei, mitä pelejä sulla on? En mä niinku kysy niinku keltään sillä tavalla. En mä kysy muilta tubettajilta just sillä tavalla, mitä pelejä sulla on tai vastaavaa. Täällä on näitä, joo. Ja mä hankin sen aikana. Ja se siinä, no, you did boy, Mä muistanko mä tästä oikein, tosta ei pysty ees tippumaan. Mä tarvii ton moonin. I want that moon. That moon is mine. The moon is mine. You're mine. Yeah. Swain in the breeze. Multiplayerissa sen kaverina olemisen. Ei mikään peli vaadi kaverina olemisen, että voit pelata multiplayeria. Jos sä haluat sen kaverin kanssa pelata silleen niinku ilman mitään häselystä, niin silloin vaatii. Tai ei sun tarvi niinku olla mikään kenenkään kaveri, jos sä haluat pelata sen kanssa multiplayeria. Todellakaan. Wow, wow, wow. Ei mikään minun titekseen peli vaadi sitä. Sä pystyt niinku multiplayeri, jossa on idea, että ei sun tarvii olla mitenkään kenenkään kaveri missään vaiheessa, että sä voit pelata multiplayer-pelejä. Siinä ei ole mitään järkeä. Siis todella... Se olisi tosi huonosti suunniteltu juttu, jos se olisi silleen. Siis se olisi todella huonosti suunniteltu juttu. Okei, sä siitä kuolet ensin. Hop,
Mä pitää olla vähän varovaisempi, koska mä en nyt tosissaan. Mä en halua kuolla. Vaikka kuolemisessa ei sinällään tässä pelissä on niin paljon väliä, mutta en mä siltikään haluais. Okei. Okay. Oh, come on. Mä en saa kuin yhden noista. Tai yksi jäi vaan noista. Olen täällä. En mä jaksa edelleenkään selittää. Kertokaa mulle ikään syy, miksi te haluatte tietää ne pelit. En laita facecamia. Facecamia on siinä, missä se on. Hän tekee mun tehdä asiat, miten mä haluan, ja ei asiat, mitkä työ haluatte. Muutenkin vaan mun päältä kannan coinit ja muunit. Ja ei ne oo mitään tärkeitä informaatiota ollenkaan. Aini pitää shakeata! Shake! Wait. Pääsipä? Okei, en. Ei sitä minäkin, että tää on niinku ylin paikka, mihin mä pääsen. Boing. Te siitä? Okei. Mä en jaksa tappaa teitä, te ette oo tehnyt mulle mitään vielä. Joten te saatte elää tällä kertaa. You can live for another day! Okei, oh no. Joku näistä tappaa mut. Okei, thanks. Ei sentään. Yeah, all them guys. All them guys to me. Aika moni Emil pelaa Fortnitea. Et ole ainut maailmassa. Oh god. Okei. Varovasti. Okei. En tarvitse nyt sitä. En tarvitse nyt mitään iskua. Ihteeni. Thank you. Nyt mä voin elää tässä vähän niinku kauhun rajalla. Enkö mä jotenkin aina mieti, että onko tuolla joku hidden blokki, vaikka niinku hidden blokilla ei periaatteessa mitään väliä olisi tässä. Niin pitkään kuin siellä olisi sydän tai jotain vastaavaa. Oh, come on. Mitä pikkusia ihme goombia. Onkohan noin niinku olevina jotain ihan uusia goombia? Vai onko ne olevina joku retro goomba jostain kaukaisuudesta? Hello! Se sähkömato. Dude, kiva, että sä vaan seisit kahtomassa sitä. It's a Wawanda. That thing is trying to suck up all the juice from our city. Alright, mä jälppään sua, vaikka mun ei periaatteessa tarvis, mutta mä tarviin Power Moonin, joten... Artikula huomasi. Tarkoitin sellaisia pelejä, joissa haluaa pelata kaverin kanssa online, niin tarvitsee olla kaveri. Ei, toisaalta kaikissa. Koska silloin, jos sä haluat kaverin kanssa pelata, niin sun pitää olla kaveri tottakai. Et jos sä mä en tiedä oikein mitenkä niinku just sillä tavalla, että olisi jonkun just sillä tavalla, jos joku squadi on olemassa tai vastaavaa. Siis Mario Kartissa se on just silleen, että sulla Oh, come on, mä en saa painaa nappeja kauhean pohjaa. Niin jos sä Mario Kartissa on samaan niinku jos peliin, niin silloin sä voit pyytää kaverita samaan niinku samaan pelisessioon vastaavaan ja samaan lobbyyn. Niin sillä tavalla se onnistuu. Ja mulla tuo ongelma on nyt tässä, mitä rikestä. Osuun niihin, thank you! Christ! Perfect! Mä en ole mikään muu kuin täydellisyys, sun ei tarvitse mulle sitä sanoa. Oh boy. Okei. Se on kyllä niin kivan näköistä, kun se vetelee tossa. Jotenkin joku tosta vaan tekee hirveen sepeen. Se menee vaan tolleen. En mä haluu tappaa tätä, se on sepeä. Miksi mä vaan niinku abandon tota sen niinku lähettä sit yli sinne mikä on niinku Lost Kingdomiin, mikä on niinku olemaan yksinään. No taas se ei varmaan niinku hirveesti eläis siellä, koska se tarvii kumminkin nähtävästi energiaa elääkseen. Siellä ei oikeastaan ole energiaa, joten... Oh boy, hirveä määrä palloja, nyööö! Oh, miksi mä noin taas? Painan koko ajan niinku... Jätin jotenkin mulla on joku semmonen mikä sakeliin tauti, että mun on pakko painaa triggeri, jos mä yritän ampua jossain pelissä. Okei, come on. Okei, mä osuhan sen molempiin noin. Ow! Stop! Why you do this? Why you do that? Olisin vaan halunnut hoitaa sut ekalla tai niinku kerralla. Enkä odottaa tätä. Koska nyt se söpöys katos. Söpöys katos jo. Noniin, kiitos. Kiitos. Hyvä. Thanks. Ode, missä ne on? Ne oli siellä sun tuossa perällä. Siinä on siinä. Jep. Siinä. Okei. Come on! Osu siihen! Vaitki mitä? Noniin, nyt sä oot paikalla. Thank you. Bong. Oli kerran paljon luikipelissä, siihen pystyy jo enää vaan kirjoittamaan sen NS Vartin. Niin joo, niin joissain peleissä se vaihtelee niinku peleittäin tyyliin.
Mikä on tosi outoa. Gong! Aa, katsokaa märkää kumimariota. Se on hyvin märkää kostea. Joku se jossa niin kun, sehän Mario Kartissa onneksi on myöskin silleen, että sä pystyt joinaa siihen lobbyyn, jos se niin kun, sulla on tiedossa se just se lobbynimi, tai se, niin kun se nimi, mihin se menee tai vastaava, jos se ei ole se password suojattu, jo kuka vaan voi joinata siihen tyyliin. Mutta jos ne on kaveri listalla ja ne tekee semmoisen lobbyyn, niin sitten voi sen kaverin kautta niin kun joinata. Ajatko päättää tänään läpi asti? No ei kuule. We got rid of the backpack thing, and the weather cleared up. But Bowser must have gotten away in the scuffle. We should probably get back to chasing him. We don't have enough power moons, so let's look around the city for some. Blonk. Joo, se missä sit boss fight, joka ei todellakaan mikään niin erityisen mielenkiintoinen. Se oli enemmänkin sitä, että mä olin vaan super huono. Mä en osunut oikein mihinkään. Yes! Ei vittu, tää biisi on best! Ah, mitä Metro Kingdom. Tää on vaan oikeesti paras kingdomi näistä. Heittämällä. Okei, mennään suoraan vaan hakemaan ne Samperin bändin jäsenet tässä. Moi Pauline! Oh god, oh vittu, mä menin vähän nopeasti. New Dunk City really means the world to me. I just can't thank you enough for all of your help, Mario. You really must join us for our upcoming festival. I'd love to show my gratitude to both of you and the city with a surprise. Aww. Do you think you could find me 4 backup musicians so I could do a small musical number? Something simple. Got it. Tässä on vieressä yksi tyyppi. Sä olis voinut niinku kirjaimesti kävellä tähän viereen ja sanoa sille: hei, tuuksä olemaan mun bändi soittamaan. Mutta ei, Mario on tämä juoksupoika. Joo, bla bla. Big Lady kysyy. Tuli aika töykeä sanottu, dude. Ei Pauli nyt niin iso tyttö oo. On muuten kiva, että sä keskustelet sun katsojen kanssa aktiivisesti. Niin tämä pyrin. Mä en missään vaiheessa halua just jättäytää siitä poikkeen, koska siinä ei ole mitään järkeä, koska yleisesti tää tupetus tai niinku sisällön tuotto muutenkin internetissä, se kuuluu siihen. Niinku se kuuluu siihen, se vaan kuuluu niinku vakiojuttuun. Ei se niinku missään vaiheessa ei pitäisi hävitä. Koska siinä vaiheessa, jos se häviää, sä et enää tee sitä katsojien takia. Tai niinku sä et tee sitä niinku, niin sä et tee just sitä katsojille tai vastaavaa, sä vaan teet sen itsellesi ja oman hyödyn takia. Et jos sulla ei ole aikaa sen verran päivästä keskustella niinku sun katsojien kanssa, vaikka tyyli just munkin Discordista tai vastaavaa, niin sit sä oot vaan huono, mitä niinku huonoksi sisällöntuottaja. Se niinku ei oo mitään järkeä niinku. Mä aina just sitä, että niinku yhteisö tulee ennemmin. Ennen kuin mikään muu siinä vaiheessa niinku just YouTube-tuksessa. Sitä mä alun perin lähin. Niinku just mä lähin puhumaan niinku, tai niinku mä lähin tekemään tätä just silleen, että no jos mä saan jonkun perus, niinku just siinä tyyli joku 100 ihmistä tyyli mun niinku kommunityyn niinku yhteisöön. Niin mä oisin ihan tyytyväinen, mä haluisin pitää niistä kiinni sen takia, koska ne sataa niinku halus niinku multa jotain. Niinku ne halus nähdä sitä, että niinku hei, tää jätkä osaa jotain. Mä voisin ehkä tukea häntä. Niin sitten niinku mä en näe syytä sille, miksi mä ikinä luovuttaisin sen. Koska niinku se on siitä alusta asti ollut just se. En mä tiedä. Kai mulla on vaan taas väärä ajatusmaailma tätä kohtaan. Mä vitkä vihaa muuten tää autolla ajamista. Mä en osaa ollenkaan tää auto ajaa. Tää on ihan hirve. Tää on ihan hirve. Mä niinku... Tää on jotenkin niinku niin väärin tää, niinku tää ohjattavuus tässä, niinku, että mä en tiedä yhtään, mä tuun hulluksen kanssa. Oh god, mä käänny jonnekin sun. No vielä tätä auto! I hit this car! Okei. Nyt mennään vaan hiljaa, hyvä. Oh god dammit, okei. Hyvä, sitten peruutetaan. Yeah! Thank god! Tossa mulla oli, mä muistaakseni tein sen yhden randomin videon, niin mulla meni tossa ihan hirveen pitkään sen takia, koska mä en vaan osannut sitä ajaa tuota. Hello! Sydney? Mikä Sydney? Mikä on Sydney, Mikey? Mikä on Sydney? Mitä sä tarkoitat sillä? Nintendo kyllä taitaa nää pelien musat. Aino. Nintendo ei mitään muuta osaa kuin tehdä hyviä vittu musiikkia. Yeah! Siis sekin on just hauskaa, miten esimerkiksi Splatoonin musiikki. Niin,
Niin se, niinku, se kuulostaa sinällään sijaisakselle, varsinkin meille. Mutta ne, niinku, kai, mitä mä niinku, kuulin just, että ne oikeesti laulaa jotain. Niin tota... Niin se on niinku, mut se on niinku, mitenkä niinku nekin niinku, nehän tekee niinku japaniset niitä konsertteja vähän samalla tapaa kuin se Hatsune Miku, elikkä niillä on se projektori, joka niinku luo ne vähän niinku siihen 3D-kuvaana siihen lavalle laulamaan. Ja ihmiset on ihan mitkä mukana siinä, se on ihan järjettömän siistiä nähdä. Niinku, mitenkä siistiä on just se, että mitenkä Splatoonista on tullut niinku yks niiden vahvimpia IP:itä nytten. Ja se on niinku ihan upo uusi IP, niin se on niinku... Asia, jota ei voi kuin jälleen kerran niin kuin vaan nostaa hattua vitnia Nintendolle. Uusia IP:tä on niin samperin vaikea saada nykyään tehtyä, just sen takia, kun kaikki on tehty. Ei ole enää olemassa mitään niin kuin semmoista tota... Niin kuin tota... Sanokaa nyt. Ei ole olemassa enää semmoista niin kuin helppoa tapaa tehdä uusi genre tai uusi IP tai semmoinen, joka varsinkin menestyy. Se on nykyään hemmetin haasteellista. Okei, voinko mä tehdä tänne? Okei, hyvä. Mä pääsin ilman mitään trikkejä tekemättä. Okei, no mut on niitenkin tupeita mietin, että miten striimaat Switchillä. Kaappauskortilla. Edelleenkin. Mä en niinku... Totta kai se on kaappauskortilla. Toi hyvin just päätty toi hyppy just siihen, että mä niinku vittu niinku hyppään just siihen sangliin rotkoon, kun mä sanon ton. Niinku just sillä... just niinku pitikin mennä. Joku se muusikko oli tuolla niinku tuolla katolla, niin mä yritin just sille mennä. Paitsi hetkinen, se taisi olla muuten... Se taisi olla tuon katolla, tuolla. Joten katsotaanpas, mitäs kautta mä pääsikäs sinne. Nyt yritän muistella itteeni niinku mahdollisimman paljon silleen. Mua muistele! Muistele sitä! Muistele sitä! Ah, Mooni! I need you! I need the moons! Samillapäs Mario ensi, kun osasin ottaa tuota peru auto. Mä en läpäisy sitä, mä ajoin 2 kertaa seinää, ainakin 3. Ja varmaan tapoin jonkun samalla ajaessa. Mä veikkaan, se insi on kaukana onnistuneesta. Noniin. Okei. Mitäs täällä on? Oliks tää nyt kauppapaikka? Eikö tää oli tää? Playsem Slash Tester in the Games! Joo, vittu, Power Move on, bla bla bla. Slash away! Joo. Pitäisikö mä vaan istahtaa tähän niinku... Tai niinku hypätä siihen päälle. Ehkä. Eikö joo, mun piti ground jumpata. Sitä laitetaan perushartin jälkeen. Wait, what? Eikö mun pitää heittää vittu käppi totta? Oh, mä oon idiotti! Totta... Really? Mun hattu osuu tohon saakli... Nope, I'm not done, dude. Sagli, I'm not done. Tai kuvittelekka. Fuck. Mä sanoin, että eikä olla silloin, kun mä ekään kertaa pelasin tätä. No mä oon tullut riivaa PS4, niin tota... No joo, mutta yllätys, että se on niinku... Yllätys, että Nintendo ei osaa yhtään mitään niinku striimaukseen johtuen. Eikä ne joskus tulevaisuudessa voi saada niinku päänsä pois siitä niinku pepusta. Että tota niinku ne ymmärtää sen niinku YouTubenkin ja tämmösen niinku päätarkoituksen. Että hei, te osaatte ilmaista mainosta näistä peleistä. Lakatkaa kohtelemasta YouTubettia kuin niinku roskaa tai vastaavaa. Mutta ehkä joskus. Mutta joo, Switchi ja tämmösiä vaatii kaappauskortin. Plus kaappauskortti on muutenkin helpompi. Varsinkin, no tottakai siihen vaatii tietokone, joka ei saa pyörittää sitä ohjelmaa ja pitää se ylle ja vastaavaa, mutta se on silti monipuolisempaa, kun pystyy striimaamaan niinku koneen kautta. Morjesta vaan, Friidu, ja kiitoksia. Pitäisikö meidän nyt tässä vaiheessa, ennen kuin mä yritän kiivetä tuonne yli, millä tavalla me saadaan tehtyä muuten toin... Mä keksin. Ne, jotka nyt täällä on katsomassa, niin mä sanoin tuossa striimin alussa, että me arvotaan tässä striimin aikana, täällä oli kanssa Power Moon, niin striimin aikana, mutta musta tuntuu, että se ei oikeastaan toimi, koska YouTubessa ei ole mitään fiksua tapaa tehdä sitä, mun tietäkseni. Jep, ei oo. Niin tota, tehdään silleen, että te, jotka olette Discordissa, niin katsotaan tota, niin tota, te, jotka nyt haluatte, jos te haluatte osallistua siihen tota, tähän niin kuin Steamin lahjakorttijuttuun, koska mun synttärit ja mä haluan antaa teille jotain, niin tota, menkää mun Discordiin. Ja mä teen siellä pollin, tai niinku jonkun vastaavan jutun, koska Discordissa kai on mahdollista tehdä semmosia.
Miksi mä nyt en osaa tän? Niin mä annan teille nyt aikaa sillä tavalla, että tää tehdään sille, että ei nyt tässä streamin aikana, vaan tehdään sille streamin jälkeen. Koska musta tuntuu, että just YouTubessa toisin kuin Twitchissä ei ole mahdollisuutta tehdä oikein mitään niinku bollia tai vastaavaa tai semmoista niinku raflee, että vaan joku randomi vaan voittas. Ja mä tiedän Discordissa on mahdollista se tehdä, joten tehdään sille. Moi vaan Kautsu! Niin tota, ne jotka ei ole mun Discordissa, niin tulkaa, menkää sinne Discordiin, jos te haluatte Steamin lahjakortteja. Au! Jota mä tulee sitten antamaan tämän streamin lopuksi. Jo tänä päivänä siis. No niin, come on, siitä. Okei. Okay. Mitä mä tein sulla? Mitä? Miksi mä halusin sun? Ei. En mä halunnut sun. Oh, katte. Mario! Mitä pelät pelaa eniten Switchillä? Varmaan Breath of the Wild. Se on varmaan eniten. Koska se oli ensimmäinen peli, mikä periaatteessa osti Switchille ja sit sitä vaan tahkos. No niin, nyt työ please, älkää osuko muhun. Thank you. Kiitos. Ei, thank you. Älkää osuko. Wihi! No niin. Jep. Pysyn tässä. Ja sitten pitää tehdä äkkiä. Napata ne hyvin mun peppulihaksilla. Oikein niinku tiukasti vaan purista sille. Purista peppulihakset, saa noin kolikot otettua ne matkoon. Jei muuni. Lämpä sitten, älkää pelätkö uhkapelejä niinku Sami. Jep, ja niinku näette, se on se yksi voitto, se tuntuu hyvälle, mutta sit sitä ajattelee, että kuinka paljon siihen oikeasti laittu rahaa, niin se ei oo ollenkaan hyvä. Täällä 40 euroa peli suosittelisi Switchille tai Pelekkari 4. No Pelekkari 4 tulee ihan ekana mieleen toi, sanokaa nyt. Se. Pelekkari 4 tulee mieleen toi Horizon Zero Dawn. Mä en oo pelannut sitä, mutta mä tiedän, että se on hyvä peli. Niin mä suosittelen sitä. Ja sen saa sen Complete Editionin yli 40. Ja Switchille nyt oikeastaan... Switchissä on paljon hyviä indie-pelejä tällä hetkellä. Esimerkiksi Switchillä on esimerkiksi saa... Onko se 25 euroa se Shovel Knight? Sen suosittelen lämpimästi. Mitäs muita? Oh, come on. Mä unohin vittu napit. Samaan tien kun mä hyppäsin, mä olin silleen... Joo, aivot! Koettakee toimia. Sitten ei toiminut. Joo, tuolla oli se soittelijas. Säkeli soittelija hullu. Ja Rocket League on kanssa ihan hauska, mutta se vähän vaatii just sillä tavalla. Ja tietysti tein tuon täsmälleen saman virheen. Ekalla kerralla kun mä vedin tota. Ihan täsmälleen saman virheen. No, tyhmä kun ei virheistään opi, niin tässä on tulos. Mut joo, Switchissä on tosissaan tosi paljon hyviä indie-pelejä, se on sille niitä tosi lämpimästi. Että 40 et saa valitettavasti oikein mitään Nintendon virallista peliä, koska ne tykkää ylimaksuttaa asiakkaitaan. Mutta se on vähän hauska, että se Tropical Freeze on tota täysintä, niin se olisi voinut olla 40. Mutta se on Nintendo. Nyt se Nintendo. Minkä sille voi? Ninnyn. Wii! Ees tullut kiire. Hiki vaan pyyhkiä pois. Täällä on muutenhan pirun kuuma. Ei, meni kuuma täällä kuin huono täällä. Joo. Saakeli vittu kevätkin on kuuma. Saatiin sitten kesällä. Musta tuntuu, mä en varmaan kesällä saa striimattua yhtään mitään. On niin saberin kuuma varmaan. Mä varmaan tukehun tänne. Tai mä striimaan ilman mitään. Mä striimaan alasti ja mä en voi pitää edes vittu niinku mun tota... Yeah! Sanon Pauliin, vittu Marion näki. That's all the magician we need, thanks. I am amazed at your persistence. You should consider running for a public office. Now I just need to figure out this other problem. See, the underground power plant seems to be out of commission. We need that thing to supply power to festival. I don't suppose you're familiar with underground work, are you? Mä en oo enää Mario ei ole enää virallisesti putkimies, joten sillä ei ole oikeastaan tota pointtia. Niinku saada tota, niinku tehdä putkimien hommia. Se ei ole enää virallisestikaan putkimies. No niin tyypit. Antakee kun mä siirrän tänne. What, how'd you do that? En mä tiedä, mä saisit voinut ihan yhtä hyvin käyttää sun käsiä, saakin idiotti. Oh, siinä on tommonen. Oh, mitäs täällä oli? Toki on silti astrologisen arvoinen, kun ne paljon sitä Wiiilla. Joo, siis mulla on ihan täsmälleen sama idea. Ja niinku sama ajatusmaailma, että mä silti ajattelen kanssa sen, että se on sen arvoinen koska. Just sen takia, tota, että... Oh, come on. Mun piti tehdä ihan jotain muuta kuin noin. Oh god, mä en kerkeä, fuck! Tätä hyvä, kun mä teen groundboundin, miksi mä teen groundboundin? Mä yritin tehdä varmaan tuon. Mutta kun mä en osaa edelleenkin tässäkään niinku nykyään edes niinku tota porkkaudata kunnolla, niin mä oon ihan idiotti, saanko? Okei. Okay. Joo, whatever.
Moi Valtto! Kiva kun saavut paikalle. Op! Eikä teillekin, jotka nyt saavutte nyt. Jos ette oo siellä Vittu Jesus. Jos ette oo siellä mun Discord-servulla, niin tulkaa sinne niinku tämän niinku ihan missä ajassa vaan, se linkki löytyy alapuolelta. Niin mä arvon siellä sitten muutaman Steamin lahjakortin tämän streamin jälkeen. Niin te tykkää rahasta. Se on... ne tykkää rahasta, mutta ne tykkää tietystä rahasta. Pitäisikö mennä kokeilemaan huviksen tää? Mennään kokeilemaan tää huviksen. Mä muistan, oliko tästä tosi ärsyttävä tää rakettikenttä. Eikö Nintendo vahvistaa, että Mario on jälleen putkimies? Eikö se niinku just ollut silleen, että Mario Odyssey kun tuli, niin sen jälkeen ne poisti sen... Niinku poisti sen, että Mario ei oo enää putkimies. Vaan muistako mä väärin? Tää on ihan vitjan pelottaa tää saklita. Okei. Mun on pakko tehdä toi ääni, muuten tää ei onnistu. What an athlete! Joo, mutta mun on tarkoitus mennä vielä tänne. Okei. Oh, thank you. Ihana putki. Ihana putki, joka siinä on. Koska täällä on tää kuu. Jei. Flip, flip. Ja sitten mennään alas. Njau, bonk. Niin tietenkin se mielestä rahaa Virtual Consolella. Mä en tiedä, mä voisin tuntua, että siinä vaan on joku niinku semmonen nyt tekninen ongelma, miksi ne ei halua. Tai sit ne odottaa E3, niin ne löytää isoakin kerrottavaa meille. Musta tuntuu, että Nintendo niinku E3:lla yleensä onneksi yllättää, mutta jotenkin musta tuntuu, että niille ei voi olla nyt mitään niin isoa yllätettävää, mutta yleensä Nintendo osaa yllättää vittu ihan joka kerta. Ne osaa aina yllättää niinku sillä tavalla, että mitä me ei odoteta niiltä mitään, ja sit ne tuo silleen vittu kaikki vittu niinku saakeli vittu niinku ne kaikki vittu pistolit vaan tulittaa silleen piipiu, kattokaa kaikki uusi tämmönen siisti juttu tulee nyt. Niin sit me ollaan vaan koska Smashikin me saatiin tietää nyt. Joten toivottavasti varmaan eniten mitä me E3 saa varsinkin niinku semmoista niin on ehkä jo Switchiin niinku tarkoitus just varmaan näyttää just uusia hahmoja tämmösiä tai niinku että gameplaytä tai vastaavaa. Mutta en tiedä, niin täytyy osaa yllättää. Smash vie aika lailla varmasti koko huomioon. Se on niinku yksi varma asia mitä siellä tapahtuu mitkä E3. Se on varmaan täsmälleen sama juttu kuin toi Switchin julkaisun aikaan. Oli just se, että niinkun... Tai Switch kun julkaistiin, niin oli silleen, tai niinku Switch kun läheni julkaisua, niin E3 ei ole mitään muuta kuin Breath of the Wild ja tällaisia. Niinku todennäköisesti ne niinku keskittyy siihen, että ne haluaa keskittyä sinne muutamaan tosi, niinku se yhteen tai kahteen semmoisen tosi isoon peliin. Ja sitten tottakai muita pieniä pelejä kanssa on siinä ohella, mutta ne haluaa kuitenkin keskittyä niihin heavy hittereihin, niiden rahantekijöihin toisin sanottuna. No niin, mennäänpäs tänne. Meillä on nimittäin 4 vaan Power Moonia jäljellä. Whee! Mikä se pelaajan 4 nimi on? Se on se Imashi. Joku voi kertoa, joka on mun kaveri pleikkarilla tässä, niin laittakaa sinne chattiin. Mutta jos te haluatte sen, niin kuin, sen tosissaan sen, jos haluatte sinne liittyä sen Discord-serverille ja te haluatte sen, sen lahjakortin, niin menkää, mun Steam-nimi näkyy tossa, niin menkää pyytäkää mut kaveri Steamissä, niin mä sitten pystyn sillä tavalla antamaan, koska niitä ei pysty valitettavasti antaa randomille. Paitsi jos se olisi fyysinen, jota mulla ei tällä hetkellä ole saatavilla. Mä annan mieluummin digitaalista muutenkin. Tarvii mitään saa postituksia ruveta miettimään tai vastaavaa. Mutta anyway, niin jos te haluatte osallistua, niin tulkaa sinne. Meidän Discord-serverille. Siinä käymään säännöllisen epäsäännöllisestä keskustelua. Mitä vaikka tuleeko Mario Maker Switchiin? Todennäköisesti. Koska se on kanssa semmonen asia, mikä jotenkin niinku olisi tyhmää, että Nintendo ei tekisi. Että ne tekisin 3DSlle just sillä tavalla, ne varmaan just sillä tavalla, okei, katsotaan, että mitenkö tämmönen handheld Mario Maker niinku toimis. Ja sitten ne kahtoi just sillä, okei, onko sille kysyntää. Se kai myi ihan hyvin, mutta ei tietenkään niin hyvin kuin Wii U-versio, mutta... Ja sitten on varmaan sille, että you know, tää vieläkin tekee meille rahaa, joten... Why the fuck not? En mä näkis mitään syytä niinku olla muuttamatta sitä niinku, tai niinku olla tuomatta sitä Switchille. Koska se on vaan niinku, se vaan käy järkeen. Siinä ei oo vaan mitään niinku Nintendon kautta mitään järkeä, jos ne niinku ei jättäis, tai niinku jättäis tekemättä sen. Se ei vaan ois mitenkään Nintendon kaltaista. All them coins! All them coins! Alright, sit sä siitä. Okei, okay. Oh god! Väärä suuta, Mario! Väärä suuta!
Okei, heräos. Wait, tuolla olisi ollut kuu. Fuck! Tää se olisi ollut kuu! No, menetin. Whatever. Ihan sama. Miten sä Pauli pääsit tänne? How the fuck sä kerkisit tänne ennen mua? Portti olisi liian iso loukkaus Wii Uta kohtaan. No, ei sinällään. Koska ei enää kukaan muista Wii Uta. Nintendo ei varmaan itekään enää muista mitä Wii Uta. Oh god. Oh fuck you, yes! Woo! Siinä mielessä kävi vaan huono. Okay, fuck me! Okay. Fuck! Come on! Kuole, thank you! Jesus! Super Mario on hynärmaisemat. Hynärmaisemat. Onko se vähän niinku kynäri, mutta hynäri? Bam! Badaum! Buding! Buding! Jee, me saadaan virta New Dunk City Power. Se on hyvä, kun semmonen yks iso kytkin on vastuussa koko kaupungin tästä niin kun, sähköstä tälleen. Niin kun yks tämmönen. Jos sä tän nostat, niin sitten koko juttu vaan räjähtää. Bonk! Olden Power Moves. Pauli, mä tein niin ison jutun, niin voisit sä antaa mulle pari noista? Mulla olisi niinku, tiedätkö, se prinsessa pelastettavana. Mä tiedän, Pauli, että sä oot niinku mikä mayor, eli pormestari, mutta Peach on prinsessa. Sillä on isompi vastuu kuin sulla. Heittämärkis se Peachillä ei olekaan yhtään vastuuta. Niin tota, anna mulle muutama power moon, niin on power jutusta. Ei? Okei. Okay. Thank you Mario, now that you've powered up the city, it's time for the festival to begin. Now we can finally kick off the festival in silent power, shall we? Oh hey, would you like to participate in the festival? It's right up your alley. Kyllä, ja nyt tulee... Odysseus on yksi paras... Paras kohtaus. Yes! Super Mario Maker on sitä ampi, jos pelaa sitä dogissa. Sitä screen löytyy, mutta en vie sitä liikaa ulos. Jep, se olisi tekeminen varsinkin olisi hidasta. Niin kuin kaikkien niin kuin tekeminen ja vastaava olisi hitaampaa. En tiedä, kyllä ne varmaan saa sen toimimaan. Silleen... Paulin, unohit se sanas. Sitten se kohta vasta lähtee nyt. Ei vitkä tää biisi. Ah! So good! So good! Toivottavasti mä pysyn hiljaa. Mä haluun kuunnella tätä biisiä. Yes, I see. I love it. Varmaan aika moni muukin. Alright, no niin.
Nyt vaan mennään. Nyt saatte kuulla ihan tarpeeksi tää loistava biisi. Plus se on niin hauska, kun että tää löytyy niinku tota tubestakin. Oh god. I need your eläm sinne. Oh god. Donkey Kong, rauhoitu. Sä oot ihan väärässä pelissäkin. Boo, boo, boo ja boo. Woo. Sä et pysy hiljaa hengissä. Jep. No niin, paljon, lopeta laulaminen. Just sille, kaikki on sille. Woo, sitten vähän sanskis joku konsertti tapahtuu, joku niinku joku mitä te kuuntelette tyyli, niin sitten se laulaa ja joku vaan tulee siihen viereen, sitten se on sille että kesken niinku sille laulaa. Ai okei, okay, mä voin jutella sulle hetki tässä. Okei. Okay. Sille, sorry te jotka maksatte lipusta. Niinku miten töykeetä. Thank you again Mario. I'm dedicating this festival to you. We couldn't have done it without your help. Please, accept this as a gift. Yeah, multi moon. Mä toivoisin, että tää laulaja, joka laulaa tän biisin, niin mä toivon, että se tekee jotain lisää. Musta tuntuu, että se olisi superkiva, jos se tekisi lisää niinku tätä niinku laulamista. Sillä on tosi hyvä ääni nimittäin. Mä en tiedä, onko se tehnyt jo. Se olisi kiva, että se tekisi. It would be super nice. It would be super nice. Nyaung bong. Yeah! Yeah! Alright, let's go. Se oli siinä, se oli mukava. Wait, meillä on kaikki kuut. Paisi hetkinen. Oliko sulla jotain sanottavaa? Hey Mario, to help on Prison Beach, I'm doing survey of armor locations. Having trouble finding armors, I can help you out for 50 coins. Wanna buy a hint? En. Alright, see you later. Sagli, mitä rahaa on nyt Toad. Pahinta mitä maailmassa voi olla. Rahaa on nyt Toad. Mä oon hisut ihan kokonaan Power Moon. Anteeksi, minä unohdin sinut. Olen paha isäntä. Okay. Ja sitten mennään. Wow! Got it, bonk. Se on Toadin impressio hyvä. Se on pelottavan hyvä. Mun pitää niiden osas palkata, mutta mä voisin tehdä Toadin suomi äänen. Hei! Mä oon Toad! Ei vitsi, mä oon niin super hauska olla silleen, että mistä sut tiedetä? Mä oon Toadin ääni. Sitten ai kaikki on silleen, ai se vitsi ärsyttävin ikinä tyyppi, vitsi Mario pelejä. Sitten on silleen, jaa, se on mun työtä. Tässä Toadin takana on kuu, ja Toad voi sanoa, että hei Mario, mun takana on kuu, mutta ei, se haluaa 50 kolikkoa ottaa. We hit a proverbial fork in the road. Which kingdom do you think Bowser went to? Kumpikin näistä kingdomista ei ole oikeastaan mun yksikään lemppareita. Tai lähelläkään lempparia. Mä mennään Seasideen, sure. Seaside on musta vähän niinku, varsinkin kuitten puolesta vähän liian niinku, silloin kun mä pelaan sitä silleen niinku itekseni niinku ekaa kertaa, niin musta tuntui se jotenkin hirveen pitkäveteiselle maailmalle. Mä en tiedä mikä siinä oli. Se tuntui jotenkin hirveen niinku pitkäveteiselle. Niinku mä olin just siinä, kun mä yritin keräillä just niitä kuita, se mä oon silleen, ai voinko mä siirtyä seuraavaan maailmaan, niinku se oli semmonen niinku pitkäveteisyys. Ja siellä on oikein kiva, niinku kiva tunne varsinkaan tässä pelissä, koska tässä harvemmin tulee semmonen fiilis, että mikä on pitkäveteistä. Miten mä sulaan tänne, herranjumala. Oh god, mä oikeesti sulan tänne. Tää on niin hemmetin kuuma. Plus tää hattu ei ota asiaa kyllä ollenkaan. Tää hattu nimittäin niinku nostaa mun power levelä yli 9000, ja se tarkoittaa mikä mun lämpötila kropassa on. Sisään on kaunis, mut se jää vähän siihen. Se musiikki lähtee vasta kunnolla, kun voittaa boss. Joo, siis tää musiikki on kanssa vähän huono puoli, se ei oikein lähde niinku, ei saa sitä niinku potentiaalista semmoista iskua oikein kunnolla, niinku bossin voittaa. The glass is half empty. Plus mulla kesti jostain kummallisesta hirveen pitkää töitä, miten mä sain tuonne bossiin päästyä. Ja katsotaan väliin, se tapahtuu samaa tässäkin. Oh, nää etänätyypit on niin kivoja. Those are cute. Okei, okay. Joo. Se meni tänne, se... Oh, joo, se oli... Tässä on niinku nää suojat. Sen takia... Oh, jeesus, mikähän pitkä mulla mennessä tulla suusta ulos, herranjumala. Sieltä olis mennessä tulla yksi sammakko. Sieltä olisi tullut se YouTube-sammakko sieltä. Joku mä en muista ollenkaan näitä ja niinku ohjattavuuksia tässä pelistä ollenkaan. What an ad stone! Mä tiedän, ja mä tiedän mikä sen tarkoitus on. Okei, okay, here we go. Yes!
Yes, yes. Oh god! Oh god, fuck! mä tein ihan superhuorosti. Mä en saanut pidettyä itteni suorassa. Mikä, miten vaikea tässä mukaan pitää suorassa vai itse? Go, fuck me! Fuck me! Oh god! Älä viiti, peli on tämmönen, älä viiti. Älä oo tommonen. Ei, älä karka minnekään. Mä tein saa sitä nää muutenkin helpommin tällä tyypillä. Mä en tiedä, onko sitä tarpeeksi nopee siihen. Oh god! Oh god! Oh god! Mene! Okei, ehkä ton takia. Tää jäi jumiin tohon reunalle, saakeli. Mut mä yritän. Mä rikon niitä sun pelijutut. Mä haluan mennä sitten tehdä se tällä. Okei. Come on, mene! Mene! Miten se on? Jaa, se tarpeeksi nopee. Huu! Paljon onnea vai sulle toivotetaan. Sä näet apina tämän myös aikaisin kerran. I know. Mut mä tykkään siitä. Se on sitä, mulla on sen tänne luotainen tuoksu. Sitä mä olen aito itselleni toisin kuin sinä. Okei. Okay. Anna mulle nää, thank you. Yes. Wee, boom. Okei, okay, wait. Eikö mä pitää... Mitä sä muriset? Mitä sä koira muriset? Herra jumala. Yhtäkkiä vaan kuuluu vieressä vaan... Eikö saa eli vittu... Mä säikyttelen mua tuolla. Teinkö mä jotain pahaa sulle? En mä pyytä tietenkään tehnyt mitään. You must go a bit farther ahead. Aivan, niin joo. Okei. Oh, tää oli näin syvä. Mä luulin, että tää oli vähän ei niin syvä, mä olisin voinut käyttää sitä mun... Mä olisin voinut käyttää sitä mun peppuhyppyä ylöspäin. Come on. Noniin, nyt viidon päästiin. Herra jes. Se oli yllättävän vaikeeta. No. Ne viit on tollanen. Okei, okay, wait. Tähän sai kiinni. Mut mitäs tää hyödytti? Mua? Ollenkaan? Mullakin kesti tässä maassa. Joo, siis mä en niinku sinällä... Ai, tästä vaan pääsee pyörimään ympyrä. Mä muistan tästä maastakaan paljon mitään, kun toi on niin tylsä. Tää ei mitään tylsä oo. Siis niinku ei tää ollenkaan niinku tylsä oo, mutta... Ei jumalauta, että mä en niinku en tykännyt tästä niinku ollenkaan. Okei, okay. Kala! Fisu! Fisu, come here! Mistä täällä on Fisu? Siellä on Fisu! Fisu, tuli tänne! Mä hukun kohta. Fisu, tuu tänne. Oh god. Fisu, tuu tänne. Okay, thank you. Okei, okay. Tää. Oh, stop. Okei. Okay. Mä tätä näin. Bonk. Jee. Kolikoita. Ei ole mitään tee. Mut mä haluan ne. Ne on tärkeitä. Jee. Alright. Sitten mun pitää vaan yrittää muistella just sille asiasta. Mitä vittää niinku mun pitii tässä sakeli tehdä. Hiu. Ei muuten se maailmassa oikeesti kirjoitus piti tehdä. Mun pitää tietää, että mun pitää saada toi iso yksi kakkinen sieltä, mutta... Okei, okay, whatever. Mario Jeesus kävelee vettä päällä. Se on aika lailla. Se on videopeli Jeesus. Joo, eli ton Jump Up Superstar Renku-versiolla on Kate Higgins, joka tässä tekee Paulin läänitykset tässä pelissä. Jos, mutta tekeekö se mitään muuta? Se, onko sulla tietoinen, niin tekeekö se muuta musiikkia? Koska mä haluaisin kuunnella sitä. Antakaa mun olla. Olevan pikkuinen kala. No. Ai niin, tuolla oli se juttu, mikä mun piti mennä. Boing. Onneksi tässä ei tarvi niinku hirveen paljon ollenkaan niinku kerätä näitä kuita, että sä pääsit tästä niinku kinnomista eteenpäin. Kuinka kehtaat? Hyvää hyvyttöä sulla syntärytöksä on. Hyvää hyvyyttä sieltä. Tota ei usko kukaan. Nobody believes that. You gotta see the magic place of the fun. No joo, no sen, joo. Siellä on se kusipää saakeli niinku, niin mä en nyt sille voi mitään. Okei, nenäkutittaa. Kohta alkaa siitepölytkin tulemaan, sit mun elämä vaan on vielä kauheampaa. Se fiilis oikein silleen, että hei, kiva, että kesä tulee. Joo, mutta kun silloin tulee myös tota siitepölyt. Terve vaan player, seiden kakkona. Hello ja onnea, pikkupoika. Mä oon kaukana pienestä. Sä et oo nähnyt mua varmaan livenä, jos sä sanot mua pieneksi. Mä olen iso mies. Iso mies, kasvoin isoksi aivan itse. Söin herneet ja pavun oksat.
Okei, okay. Mun tietääks sen täällä muuten? Pääsin mä tapoin sen yhden. Mun tietääks sen täällä, jos mä niinku menin, otin näitä tarpeeksi, näitä kumpia. Mun tietääks sen tuolla just, wait. Oh, hello. Wait, kuulis mä ihan omiani? Anyway, niin tota, muistaaks täällä oli Lady Goomba? Täällä niinku, jos mä pääsen näillä etenemään sinne niinku tonne korkealle, ah voi jumalaus. Okei, okay. Miks mä aina osun noin? Nyt mä muuten kuolen, jos mä osun näihin piikkipalloihin. Mä menen. Ahaa, mä oon niin nopea. Mä oon super nopea. Mä menen. Hyvin jännittävää. Olihan se Lady Goomba. Mä muistin oikein jotain tästä. Kinnumista. Okei, okay. Hello, terve. Joo, sä haluat panna meitä, se on kiva juttu. Se oli semmonen seksuaalinen kanssakäyminen, joka ei niinku, jos ei tapahtunut mitään. Okei, come on, yes! Tulin takas! Tervetuloa takaisin! Mä en tulenut minnekään. I'm so funny. alright. Mun on pakko jätettävä teet kumpa kaverini. Mun on pakko jättää teidät. I have to leave you! Sä ajattelin vaan kuolla, koska te ootte idiotti. Kiitos, sir! Se oli teidän koston ilmiselvästi. Okei, thank you. Sen tämä sain ton. Jesus! Toki sä ei käytty mut. Orgy for one. Se on aika lailla. Ja se biisi on muuten hyvä. Siis niinku, mä niinku tykkään siitä lähes yhtä paljon siitä tota biisistä kuin siitä niinku Eat Food in the Showerista. Ne molemmat, mä en osaa ollenkaan päästä kumpi niistä parempi niistä uusimmista biiseistä. Keitto hänelle, eli sillä ei ole paljon musiikkia, paitsi jos haluat kuulla Barbie-musiikkia. What? Barbie-musiikkia? Tsekkasin Higginsin Wikipedia-artikkeli ja naisella äänennäytelyn lisäksi uraa myös musiikalla ja muun muassa julkaisi parinsa albumia. Mitenpä käy kuuntele? Koska mä toivon sitten, että se ei ole mitään jotain perus saakelin poppia. Jos se on jotain peruspoppia, mä oon sille elää. Laula jatsia, laula funkia, jotain tämmöstä, koska ääni kuulostaa just sille. Tolta muuten nyt musta tuntuu. Mun pää täällä on laavaa, mulla on niin samperin kuuma. Eli funin se on liian levoton välillä, niin siksi kallista tuoreempaa. Se on levoton. Jaa. Se on kyllä levoton, mutta tota... Ei se niinku semmonen minusta ainakaan ylitsepääsemätön levoton oo. Varsinkin kun seuraa sitä tarinaa, totta kai siinä just hauska siinä biisille, että... Silleen, ne ekana puhuu tai niinku laulaa siitä, että okei, sulla... Meillä on aina niin kiire, meidän pitää viettää enemmän aikaa yhdessä. Syödään ruokaa suihkussa, sit sinne tulee yhtäkkiä mariachi-bandi, sit on silleen, senior! Ja sit sinne tulee yhtäkkiä ne sen niinku kaverit silleen, hi! Herra jeesus, mitä? Niin ja sex party, huhhuh. Se on niinku, mikä, se on vaan niinku, mikä niinku... Ei, se on vaan niin hyvä. Se on vaan niin hyvä, se Danny lauluääni on niin super hyvää. Ja niinku, se vaan toimii. Se niinku se idea vaikka onkin hölmö, mutta silti niinku se toimii vaan liian hyvin. Oh god. Okei. Hyiki bibi! Up! I don't need your services anymore! Tätä pelaa kohta Fortnite. Mä pelaan vaan Odysseyta. Woody! Mä en oo Fortnitea muutenkaan pelannut yli. Nyt varmaan taas kuukautta. Silloin kun mä viimeksi tein sen striimin. Eikö siitä ole jotain yli 3 viikkoa? Plonk. Plonk. Tiesit sä, että laava ei auta sua kumminkään, jos sulle tulee isku päähän. Excellent work. Just two fountains to go. Wait. Mä yritän vaan muistella, miten mä nyt pääsin tonne. Mutta mulla ehkä on suunnitelma. Okei, hei. I need you! Thank you! Miau! En mä nyt kenenkään kanssa pelaa mitään. Mä pelaan itekseni. Thank you! Okei, mä en tarvi sua enää. Syvälle mennään.
Underwater tunnel to the lighthouse. Lighthouse. Let's go to the lighthouse. Lighthouse! Tuolta mä aina niinku, tuolta musta niinku aina tuntuu, kun mä näen tän kalan. Ui van Jesus, naa, mä en oo muistanut ollenkaan näitä. Mä en muistanut ollenkaan teitä. Fucking creepy ass shit. Go away. Te ootte niin creepyä, no. Tän takia mä vihaan sakli merta tai ylipäänsä mitään syviä vesiä. Sä et tiedä, minkälainen hirvitys siellä oikeesti on. Suoraan sun niinku varpaitten juuressa. Ei kiitos. Mukalla on ollut hardpoppia, postpoppia, modeljatsia, mainstreamjatsia, poppia, gospelia ja rockia. Okei, okay, herra jumala, se on ollut monta eri tyyliä. Nice. Siinä vanhoissa biisseissä Spotify on sama ääni kuin muussa videossa sen takia, että ne kuulostaa eri tavalla paremmalla ihan kasuaalisen kuuntelun sen sijaan, että olisi jotain härää. I see. Pitääpä käydä kahtamassa. Pitääpä käydä kuuntelemassa tänään. Kannattako ostaa se Spyro-tryö, kun vaikka niitä ei ole koskaan pelannut Spyroa viime vuonna, ostin Pleikka 3. No siis totta kai, siis sehän se, niin sen remasteri-juttu idea on just se, että se niin kun, jos sä tykkäsit Crashista, se on erilainen peli, mutta se on silti 3D niinku platformeri. Siinä on enemmän totta kai platformausta kuin, tai niin kuin enemmän, siinä on enemmän isompia maailmoja kuin mitä Crashissa on. Et se on enemmän avoimempi. Mutta tota, se on niinku idea onkin noissa remastereissa just, että me saadaan niinku se Crashit ja Spyroot ja tämmöset just sille niinku uudelle sukupolvelle tutustettu. Että hei, tämmöset pelit oli niinku meidän nuoruudessa, mutta niinku vähän niinku nyt on semmoisella modernilla twistillä, että niinku paremman näköiset ja totta kai kontrolleita on vähän parannettu silleen. Niinku se on vaan, ja niinku sehän niinku esimerkiksi Crash-trilogiassa on just se hyvä puoli, että sehän on nyt, se on niinku tota täysin paras, niinku heittämällä, se on vaan paras niinku Crash-versio, mikä on ollut. Niinku se on vaan paras. Niinku, se on niinku, se on paras Crash-peli, mitä sä voit nyt ostaa, sen takia siinä tulee kaikki. Ja ne kontrollit on parannettu, koska Crash 1, niinku se alkuperäinen plekkari 1, sen ohjattavuus oli ihan pepusta. Kukkaan ei tykännyt siitä. Ihan varmasti, ihan sama keltä kysyt, niin kukkaan ei tykkää siitä Crashin alkuperäisestä könkästä niinku, könkästä niinku liikkuvuudesta ja tällaisesta. Ja niin siitä, minkälaista niinku tosissaan tuntui se. Kava. Gugu. Mut loppu vesiko. Okei. Okay. Yes. Okei. Okay. Mä menen tänne. Thank you. Nice. Alright. Sitten weep. Up, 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 up. Nice. Nice. Okei. Okay. Väärä nappi. Tänne. Meow. Yeah. Alright, wait. Okay. Oh, mä tarvitsen sut vielä. Täällä on jossain kuu, tai se whatever. Mä muistin jossain tässä. Totta, täällä oli tää vesi. Miten tässä voi olla mitään laavaa tässä veden päällä? I don't get it. Mä en hiippa tätä. Whee! Okay, oop. Rili, ja oikeesti tuo tapahtuu. Tänä vuonna olisi tarjossa Switch, kun tulossa kesällä tiedän kesässä rahaa. Joo, se on hyvä kuulla. Hyvä kuulla, että on saanut kesätöitä. Koska ne tietääkseni ovat olleet aika kiven alla. Yllätys, koska kyselijät on nopeilla. Yllätys, että kesätöitä on kiven alla, sen takia kysyjiä on yllättävän paljon yleensä. Se on mukava, että pääsee kesätöihin. Saa vähän niinku semmoista ekstra tienestiä. Koska sekin vaikka niinku, just esimerkiksi niinku työpaikkakin sen takia, miksi se niinku, vaikka nyt esimerkiksi vaikka ei olisikaan työpaikka, mistä ei tykkäisi, mutta sit se palkkapäivä. Se on niin puhdasta ihanuutta se palkkapäivä, kun sä tiedät, että sä oot ansainnut sen rahan, sä voit käyttää sen ihan miten haluat. Mä menen se työhaastattelu. Nice! Mä toivotan onne, että saat sen työpaikan. Se on tärkeää. Yep, let's fight. Great, time to take back to Sparkle Water. Todellakin. Wait, Mä en pitää puolet tästä, mun piti mennä lähemmäs noita. Sua lähemmäs, come on. Come on, sinä. Thank you.
Oh, no, there we go. Wait. I gotta close that. Thank you. Itse saa ensin trilkymenet sotapaisesti sitten ostin myös alkuperäispelkkäri kolmoselle, mutta niin se on. Joo, ei. Sä huomaat varsinkin siinä alkuperäisessä, vaikka se onkin pleikkari 3 versio. Auta armiassa, ei vittu. Ei vittu, se niinku hullu tulee. Varsinkin sen jälkeen, kun on pelannut Insane Trilogia, niin siitä tulee oikeesti hulluks. Come on, come on. Yes! Got it! Ow! Dude, stop! Stop! Kiitos. Enää tuu tänne. Enää tuu tänne. Hyvä, thank you. Kiitos. Wait. Oh, hello! Mä en muista, mikä tuo juttu on. Mä silleen... What, mikä toi on? What is it? Oh god, ow! Aaaa, tuu tänne! Tuu tänne, läski! Ow! Okei. Okay. Oh god damn it. Pitiinkö mun muuten crowbardata? Mun piti varmaan crowbardata. Ei siinä muuten mitään järkeä. Come on. I'm coming for you! I'm coming for you! Minne sä vitja meet? Sä menit nurkkaan! It's gonna be your doom! Oh god. Boom! Jep, niinhän se olikin. Oh god, oh god. Whoop! Noni, sinä siinä, thank you. Minne se meni pyörimään? Minne se meni? Oh god, älä osu muun. Jesus, ei! Stop! Minne se läski meni? Hei! Hei! Minne se meni? Jesus! Okei, okay, mä löysin sen. Thank you. Okei, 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 jeez. Mä olin vaan silleen, ne on vaan tommosia harmittomia vittu niinku leviä tossa. Melkein tekee koko kesän töitä isälle, kun maatila asuu. Se on kanssa hyvä puoli niinku käyttää. Se on valitettavaa niinku just se puoli, tai niinku, se on valitettavaa tosiasia, että nykyään suhteilla saa töitä paremmin kuin minä millään muulla tavalla. Sä et saa enää töitä silleen, että oi sä osaat jotain, sori, mutta mun serkun pikkupoika. Tai mun serkun tyttöystävän koira halus töihin. Niin sori, se nyt tota... Oh god damn it! Really? Mä en saa tehtyä tossa tota... Well fuck you then! Saakeli vittu... Niin se on mustikkelemammaisuus. Ai, tulepas tänne sieltä. Tulepas tänne sieltä sinä. Niin, come on. Okay. Boom! Whoop! Pois sieltä. Okei, okay, missä? Come on, come on. Siellä missä on lähin? Siinä on lähin. Lakka, oh god, oh god, oh god. Ei muuta, noin tehdään, jep, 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 jep. Tee jopa yhden manuverin oikein tässä pelissä. Miau! I'm coming for you! Coming for you! I'm gonna get ya! I'm gonna get ya! Lakka pyörimästä kun come on, lakka pyörimästä kun piruetissa. Lakkaa jo... Voit sä vittu lopettaa? Voi pitkä tää ajatteli pyörimänsä. Vai et sä lopeta pyörimistä? Mä en muista ollenkaan mitä mun piti tehdä. Allo, vittu kiitos, lopetit sinä saakeli. Saakeli. Ja tuossa meni ihan liian paljon pidemmän, mitä ois pitänyt mennä. Koulu futsalturnaus, jossa saa itse koota joukkueen. Futsali on kivaa. Se ei ollut niin kiva kumminkaan kuin toi, totta kai toi oikein jalkapallo siellä, kun ite harrasti, mutta se oli kiva just kun silleen sai kumminkin nyt talvellakin. Plus musta tuntui, että mä olin silti, vaikka mä niinku vähemmän tykkäsin siitä, niin musta tuntui, että mä olin parempi futsaalissa kuin niinku ihan jalkapallossa, koska niinku se kenttä on pienempi yllätys. Ja niinku, tai niinku se, joku siinä vaan oli se joku juttu. Totta kai jos se niinku, ei ole semmonen niinku liikuntasali futsaali, että se on niinku oikeesti niinku mennä niille niinku tekonurmille, niin sitä se on niinku lähempänä sitä aitoa, mutta totta kai siinäkin tekonurmi, se on paljon varmempi alusta pelata jalkapallo, kuin totta kai niinku ihan oikea maa ja nurmikko. Koska oikea maa ja nurmikko elää siinä liikkuessa. Et se taas sitten niinku tekonurmi ei oikeastaan liiku mihinkään. My goodness, what a pretty sunset, and it's so nice that the fountains and the sparkling water are back. But it doesn't seem like Bowser is in this kingdom anymore. Shall we head to the next? Jep, jos me vaan päästään. Meidän pitää kertaa yksi kuu. Okei, okay, missä se doge on? Doge! Löyvä mulle kuu. Show me the way! Show me the way! Jalkapallo mennään pelaa ensi viikolla.
kun lumeet sulaa kokonaan. Itse tykkään jalkapallosta enemmän kuin koska nappikset. Joo. No totta kai, no toi nyt on ihan ilmisen juttu. Come on. Thanks. Mutta toi ei ollut tarpeeksi, koira. It's not enough. Ei ollut tarpeeksi. Ei ollut tarpeeksi, koira. You dog suck. Tuollahan oli muistakseni kanssa yks kuu. Mä tarviin sut, ihme, mikä ihme sä ootkaan. Tänne. Wii! Bonk. Kiitos, ja wait. Oliko täällä? Ei mä muista väärin, mutta tässä on ainakin putki. Mennään tänne. Mä olin futsal maalivahti silloin, kun harrastin. Mä vittin vihaa silloin maalivahtina. Mä joskus olin maalivahti. Niinku silloin tällä toisena. Joskus kun niinku estynyt yli. Niin silloin alkuaikoina, silloin kun oli niinku tyli jossain tosi junior-liigassa. Niin sit missä se mukaan tärisee? Niin, se oli tosi ärsyttävää niinku sillä tavalla silleen niinku silloin mä olin ihan jees, koska silloin kun oli pikku lapsi, niin ei oikeastaan kukaan ei osannut silleen niinku tähteä ampua niinku kunnolla oikeastaan. Niin se niinku sitten se oli kiva, mutta sitten kun mentiin totta kai siihen vanhempaan, niinku silleen niinku kunnon jalkapallo ja oli iso maali ja kaikkee, niin se ei ollut sitten enää kiva, niin sit mä olin silleen niinku varamaalivahti, jos meidän päämaalivahti ei ollut paikalla. Tai sitten niinku meidän varavaalivahti ei ollut paikalle. Sitten mä olin maalissa, mutta mitä, mä en ollut hyvä maalivahti. Itse on jalkapallossa aika hyvä, kun mä oon koulupeleissä. Se on hyvä kuulla. Kannattaa jatkaa sitä. Jalkapallo on tosi kiva harrastus. Mulla vaan tuli kyllästyminen. 6 vuotta kun harrastaja putkeni niin oli sille. Nää, mua enää kiinnostaa. Hello. Ja mä tiedän, meillä on tarpeeksi power moonia, mutta mä tarvitsin tähän sen Ime Saglin. You know, teidät sagliimit ja veden sylkiöitä. Just sinä siellä, joka siellä on. Come on. Mä tarvisin. Se on vaan vettä, Mario. Miks se satuttaa sua? Ei sua pitäis satuttaa vesi. Jaa, tonnekin alaspäin, se totta. Katsotaanpas. Yes! Got it! Mä mentiin pelaamaan jalkapalloa koulunkaan, vaikka oli 3 metrin lunta. No siis jo lumijalkapalloa myökin joskus ihan huvikseen vaan mentiin. Silloin kun oli silleen ei ollut niinku täyspakkanen, vaan niinku oli just sellainen niinku tyyli just kevät alkoi lähestyä tuloaan. Niin me mentiin ihan huvikseen joskus treenaamaan huvikseen vaan lumeen. Ja pelaamaan lumijalkapalloa. Miten se on raskas? Se on ihan hemmetin raskas. Okei, jaksaks mä enempää hakee kuita? Ei mä voisin mennä tonne. Tonne noin, ikkes tonne alas. Mä tarvin kalan. There's a fish! Mikä sä oot? Wait. Oh yeah, toi mikä mä voin plantata. Okei. Okay. Come on! Whoop! Thank you! Let's go! Te sakli kriipitte. Te saa mua kiinni! Okei, te osuitte muun. Te saitte mut kiinni, okei, sorry kun mä sanoin mitään pahaa teistä. Right, hop. Moi. Noin. Oh no. Miten mä voin muistaa? How can I remember? Oh, come on. Jesus. Oh, ai, pitikin puhua vielä niitten päälle? Okei. Okay. Bonk. Oh, come on. Bonk. Ja bonk. Yay! Oli niin hankalaa. Woo! Yeah. Mä merkitän sun aina silleen, että jos ei oo maalivahtia, niin silloin mä menen vaikka kaikki mun luokkas haluu muut maali. Nice. Sä oot semmonen niinku, miten sä sanois sille, sä oot semmonen niinku, sä oot vetäytynyt maalivahti, sä oot niinku uransa huipulla käynyt oleva maalivahti, sä oot niinku luovuttanut sen jutun jo. Sit sä haluaisit vaan niinku lopettaa ja mennä eläkkeelle, mutta sitten sitten vaan sut aina pyydetään aina vaan takaisin. Siinä on sun backstory. Ai. Mitkä niskat menee kanssa tässä herran jästäs. Habum! Kohta 100 muunia. Jei. Enää 800 jäljellä.
tai mitä niitä nyt onkaan, niitä täysmäärä noita kuita. Now we can get to Snow Kingdom. Watch out, Bowser. Yep. Mennäänpä Snow Kingdomiin. No ehkä ei vielä eläkkeellä, mutta edes peruskoulu on tässä. Pikkujuttuja on pikkujuttuja. Peruskoulusta suoraan eläkkeelle on sille. Joo, musta tuntuu, että mä oon nähnyt tämän elämän tarpeeksi. Saanko mä mun eläkepaperit? Ja eläkerahat, kiitos. Mä voisin lähteä nyt. Mulle kelpaisi jo eläke nyt. Mä voisin vaan tehdä tätä joka päivä. Ois niin kiva vaan niinku striimata teille joka päivä, mutta ei! Vastuut! So Basil wants to make a toast using the spark water. Sounds like his wedding preparations are moving along. Joo joo, ground pound jump. Hyppää sen jälkeen, kun sä oot ground poundin saanut tehtyä ja blaa blaa blaa. Blaa blaa blaa. Niin vielä lukee ekalla. Cool! Mä en ikinä ollut lukiotyyppiä. Mä en pysty lukemaan. Mä en lukemalla opi. Mä opin niinku käytännön takia. Sen takia mä menin ammattikouluun. Onhan lukiossakin käytäntöä, mutta se on niinku... You know, se on enemmän lukemista. The Cake Thief's Parting Gift. Mitä se tarkoittaa? Onko täällä kakku? Ja se on vale. Dilly-dally. Dilly-dally indeed. Sitä mä just haluankin tehdä. Mä haluan just dilly-dallata all day, every day. Bong, bong, bong. Alright, let's go. Kun täällä tuulee niin voimakkaasti. Mitä mä pystyn tekemään asian kanssa? Boing. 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 Okei, okay, go. Jep, me mennään tänne alas. Down we go! Tässä on muuten tässä Kingdomissa on mun lempi minipeli. Just näitten kanssa. Jee! Ekana. Ai, ei mulla ole yhtään noita purppuraa kolikoita, niin mä en saisi mitään uutta asuakaan. Kerro mulle. That monster stole our rice and rice and frost-dressed cake. As if that weren't bad enough, he blocked the entrance to our race course. We need power moves to get back in. Kukahan ne hoitaa tää tyyppi tässä. Ihan sama mikä laji, mut halutaan maali, kun kukaan muu ei uskalla mennä pallonkiekoita. Se jotenkin niinku sinällään just mielenkiintoista. Niinku jalkapallossa okei, mä ymmärrän periaatteessa sen. Koska niinku jalkapallo niinku, tai niinku jalkapallo sen takia vähän ymmärrän, että kaikki ei halua palloa, koska okei. Se sattuu kyllä, jos se oikeesti osuu niinku silleen kunnolla. Niin kyllähän se, jos se lässähtää sua päin naamaa, kyllähän se koskee. Mut se on enemmänkin semmonen niinku hetkellinen kipu. Se ei oo se niinku semmonen sanoin, se ei oo semmonen niinku mä herta mun juttua. Wow! Niin se ei oo semmonen niinku pitkäaikainen kipu, jos käy järkeen. Se on vaan semmonen hetkellinen, että au, se sattuu, no niin. Ja, mutta jääkiekossa mä en enää vähän enemmän ymmärrä, koska yleensä sillä on laitetta ja pitäis olla niinku jotkut suojat. Niinku olla niinku sillä niinku maalissa olijalla, jos sillä ei oo suojaa. Se on huonosti suunniteltu juttu sit. Alright, alright. Sä sanglin tyyppi, mä tarviin sut. I need your power! Hyvin hitaasti eteenpäin. Ja sitten mä... Nykyäärästä airsofteen niin sattuu enemmän kuin pallo. Se on kyllä yksi totuus kyllä. Siinä se ku osuu ja se osuu silleen kunnolla nyt. Ai vitsi, se tunne on ihana. Mä oon muutaman kerran vaan airsoftia päässyt kokeille. Se oli kivaa, mutta ai juman kautta, että se on raskasta niinku fyysisesti. Niinku sillä tavalla, että sulla pitää olla ihan hirveesti staminaa, että sä jaksat niinku... Varsinkin jos se niinku menee pitkäksikin ne ajat ja vastaavaa siinä, niin ai juman kautta, että se niinku... Siihen vaatii staminaa ihan hirveesti. Kestävyyttä, toisin sanoen. Ba-ba-ba! Ba-da-ba! Ja hyvä, kun se on meillekin, niin kyllä aina opetettiin se, jotka oli maalissa, tai sanottiin sille, jotka oli maalissa aina jalkapallossa, niin just sille, sun ei pidä pelätä sitä palloa, sun pitää vaan mennä sen eteen. Sitten sille, okei. Okay. Hyvä neuvo, mitä sille, thanks.
Oh, hello. Wait, oliks täällä jotain? Yeah! En mä sarvinnut tota, mutta kolikot on aina kiva. Kerro sun naamani oli mustapi 5,2 viikkoa. Joo, siis joo. Kyllä jos silloin kun se läsähtää ihan oikeesti, niin sitten se on kiva tuntunut. Oh, mä osuin siihen just samaan aikaan kuin se osui muhun. Oh god, no! Ow! Ow! Ow, se sattui! Ooh, it hurts so much! Ooh, se sattui! Ooh, mutta minä jaksan, koska minä olen vahva, vahva iso vanha Sami nytten. Vanha Sami. Hyvin vanha Sami. Pong! Bum, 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 bum. Mulla tuli kerran tota, niinku tota jalkapalloa kun pelasin. Niin tota, oli niinku, oli just semmonen niinku tilanne, että mä olin pallon kanssa ja sitten niinku, niinku vastustelin pallon kanssa, mä juoksin sen perään, mä sain sen kiinni. Niin tota, onko mä putoa sieltä, thank you. Pong. Niin tota, juoksen perään, sitten se tota, mä olin just sen takana, niin sit se niinku klokkaa mut vahingossa, sen takia kun se kääntyi niin nopeasti, se klokkas mut niinku kyynelpään suoran nenukkaan. Se ei tuntunut kiva. Mut se oli hauska, että siinä tilanteessa oli vaan ekan reaktio oli tehdä se perus, niinku mitä yleensä jalkapallossa tehdään, että jos silleen tuomarille niin kaatuu ja sitten nousee siitä sille. Niinku se ei just silleen näyttää ole mennä sille. Neitsä hei! Neitsä sun mun nenä! Niinku se. Ah, mitä jalkapallossa oli hauska, kun se niinku se. Se idea siitä niinku, että se niinku jotenkin vaan niinku, se dramaatisoituu se tilanne siitä vaan ihan hirveesti. Silloin se niinku, sulla sattuu jotain niinku siinä pelissä. Eikä niinku just se sattuu sulla siinä pelissä. Oh come on! Mä en tiedä, miksi, miten noin vaikea osua. Niin se dramaatisoituu se tilanne sen takia, että sä oot niinku, sä oot siinä, sä oot siinä tilanteessa niin vahvasti, niin sit sä niinku, sulla kaikki niinku systeemit on niinku potenssin 10, niin sit sä niinku myös teet kaiken potenssin 10. Mä en saa teitä vielä. Muistaakseni tähän mun piti saada nää kaikki nää tyypit kumminkin tohon johonkin paikkaan. Ja mulla ei musta, että mulla ei edes kaikki nää kuumat tässä nyt edes. Vai oliko? Hetkinen, kun sehän vaati. Täällä oli jossain vielä niinku joku paikka, mihin piti viet nää kuumat. Mä muistan, että mä väärin. Kamera! Okei, ehkä mä vaan puottanut tästä ja katsotaan mitä tapahtuu. Hui! Ha! Niin mä olisin muistanut. Vai tuliko se vasta tän jälkeen, kun mä saan hoitaa äänestä tarinajutun? Oot kova jätkä, hyvin kova jätkä. Kovempaa jätkä et tiedäkään. Sekä ei hirveän mukava tuoda kuin jalkapalloa kaulaa, varsinkin kun vastataan pallo. Joo, mutta onneksi se ei oo semmonen niinku puol täyspallo, koska se läsähtää, tai niinku se koskee enemmän, koska kun se pallo tulee, jos se on kovaa, niin se vaan pongahtaa pois susta. Totta kai sattuu, mutta se niinku, jos se on puol täyspallo, tai se on vähän löysä pallo, se tulee, se iskeytyy, se niinku vielä sinne hidastukseen, niinku se niinku kipu vaan laajenee, koska se niinku se pallo laajenee se voimakassa, ja sit se pomppaa pois. Niin sattuu vaan 2 kertaa pahemmin. Ei se mukava oo, kun pati osuu suoraan kaulaan myöskään. Mikä on pati? Itse joskus säälypallon silmän. No säälypallon kanssa yks aikli. Siinä on kanssa hauska leji, mut sitä ei vittien kiinnosta ollenkaan pelata vakavasti. Siis sillä on niinku muutamassa niinku just ollu niinku semmosia niinku sillä tavalla, että jotkut on pyytänyt joskus silleen, että hei tuu pelaa meidän kanssa, meillä on semmonen porukka, millä pelaa. Mä oon sieltä, okei, cool, kiva kuulla. Oh god damn it. Niinku kiva kuulla, okei, teillä on porukka, kiva, whatever. Mä menin pelaamaan, niin ne oli ihan järjettävän tosissaan pelässä. Ja kyllä kun Saglivit ja Saglivin maailman mestaruus olisi ollut siinä Saglivin kiinni siinä niiden pelissä. Mä olin vaan siinä sille, niinku ne töni ja sille, niinku ne pelasi hirveen niinku aggressiivisesti. Niinku sähällyssä joskus tulee pelata, niinku ammattilaissähällyssä. Mutta minä olin siinä sille, en mä vittiä halua tällaista. Mä haluan vaan niinku pelleillä kavereitten kanssa, jos siinä niinku saa peliä aikaa. It's fine. Mut sitten kun se menee siihen niinku liian vakavaksi, niin sit se on enää kiva. Niin panos! Pati! Vai että se, sillä tavalla ne sanoo ne nykynuoret sitä panosta. Se on pati! Ei tämmönen vanha Sami ymmärrä. Ei ymmärrä vanha Sami, ei tuommosia, ei. Oh Jesus, melkein putosin. Alright. Alright, jatketaan matkaa. Ponk! Uiii! Jop, pareja.
Hello, bruudellat. Teissä onkin vähän aikaa, kun on nähty. Älkää mun villasukka putos. Oikeastaan ihan hyvä. Miksi mun pitää villasukka, kun mulla on niin saakelin kuuma? We got the freshest cake. The best measure is fussy butt cake. Reckon we got him the best one though. Sä taas, Rili. Sä olit Seaside Kingdomissa mua vasten, nyt sä taas. Oh god, sangliipit ja... Sabri, jää. Why? Miksi jää? Yeah? Why always the ice? Mä toivoisin, että joskus tulis Mario peli, missä olisi jääkenttä. Jää vaan siksi, mä vaan haluaisin. Ja se joskus vaan niinku, oh god. Rili? Se heiti vähän liian nopeesti. Mä heitän noin ihan väärään suuntaankin vielä kaikille lisäksi. Noniin, heitähän nyt. Mä tähtän nyt ihan eri suuntaan. Mä tähtän tonne. Noniin, nyt se osui siihen. Come on. Mario, juokse. Ehkä mä vaan seisoin tässä. Ehkä tossa oli vaan parempi seisoin. Okan, osu siihen. Thank you. Eepon! Mä menen tänne. Eppa. Oh, siis päästä mua! Fuck you, mä oisin halunnut cheesata ton. Mä yritin cheesata ton jutu, come on, dude. Yes, thank you. Wow. You did it, boy. Toisen kerran. Sanna Pati on varmaan keksit joku 100 vuotta ennen Savin syntymä. En mä oo kuullu, hei. Kaikki voi tietää teidän nuorten jutuista. En mä voinut tietää niiden nuorten jutuista 100 vuotta sitten. Niin miksi mä voin tietää nykynuorisonkaan juttuja, okei? Okay? Mulla on hyviä syitä olla tietämättä asioita. Flip. Yeah, thank you. Boink. Hoppadeja. Only one more barrier to go. Yep, yay. It's gonna be super fun. Whoop. Ai niin, tässä on nää ihme purijat. Tosi jänniä. Oh god! Mä en ollut! It's too cold! Oh, it's too cold! Hop! Nope. Mä en tarvii sua! Ei tarvii tulla mulle huutelee, okei? Okay? Thank you! Mä en tarvii ketään teistä! Kiva, että te ootte mun kavereita sille, mut mä en tarvii teitä! Nope. Yay! Du. Ja kuka teistä tietää, että jos mä en niinku oikeesti mä en oo 26, vaan mä oon oikeesti 126? Kuka teistä oikeesti tietää mun oikein iän? Eikä mä oon vaan fabrikoitunut sen, eikä mä oon vaan niinku sanonut, että mä oon mukaan 126, vaikka mä oikeesti oon paljon vanhempi. Ehkä se on täysin keksitty juttu, jotenkin koska mä oon aikamatka ja menneisyydestä kautta tulevaisuudesta. Ja mun ajanrakenne on muuttunut. You never know! Okei, okay, oh god, aina mun hypätä siihen, thank you. Moi vaan, Gonplayer GT! Mä aina vähän hauskaa, kun jokaisen niinku, tyypin nimissä, jos on GT, mä aina ajattelen suoraan Dragon Ball GTtä. Sitten mä vaan ajattelen, miten iso huijaus se oli. Hauska fakta, miten mä ajattelen joskus niinku, jotenkin katsojen nimiä. Bam, whoop, up, come on, oh god, okay, thank you. Di-di-di, how about today? Nice. Ja se oli viimeinen. The Bone Bowl Grand Prix! Mitä Bone Bowli, mitä? Mä haluan tästä pelkästään peliin. Tää on niin sabberi hauska. Mä haluan pelkästään peliin tästä vittu lajista. Et sen ei tarvi olla semmonen iso peli, semmonen minipelityyli. Tai niinku semmonen, niinku, vähän niinku Kirbystä on niinku tehty niistä minipeleistä niinku NS full versiot. Tehkää tästä vittu semmonen full versio peli. Mä niinku useilla radalla, useilla eri tyylillä, niinku jotain upgradeja tai vastaavaa, erilaisia niinku pomppioita. Ei vittu, tää olisi niin super hauska peli vittu. Kas semmonen esimerkiksi joku pari metriä valkoinen parta. Nyt sä sekoitat mut johonkin toiseen. Sekoitan mut ihan johonkin toiseen nyt. Ylisimies nimessä GT, se tarkoittaa Growtopia ainakin meidän kanssa. Oh! Toi käydä me järkeä.
Kun mä just silleen niinku, aina kun mä ajattelen tuolla tavalla sen nimen, sit mä oikeesti niinku sitten myös samalla käy sen ajatus, mä olen, kuinka moni on oikeesti kahtunut Dragon Ball GT:tä? Just silleen varsinkin niinku nuoremmista. Aini sinänsä aikeli säällittävä otus. Race? I don't want to. The other races are too serious. I don't stand a chance. If someone else wanted to race, they would be welcome to take my place. Eli minä. No. Yes. Boing. Yeah. Boing, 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 boing. Hei, mitä tää on niin superkiva. Wow. Boing. Bouncy, bouncy, boimpi poika. Tää on mun pomppu poika. Yeah, boy, boy, boy. Oh God, no, my friend, come back. Yeah, mä tuun sieltä. Wee, boy. Väärsuuta, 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 väärsuuta. Finally, we can start the race. Miten keitä oikeesti mennään? Karhupandoja. Se oli hyvin toi kysymys just sillä tavalla, mitä mä luin. Mä luin niinku, ajattelin, että Kongi vastasi tohon silleen. Joo, se tarkoittaa, GT tarkoittaa karhupandoja. Et sä tiedä, mikä lyhenne se on. A fresh frosted cake was stolen. So the prize would be multiple. I'm ready to race now. It's been a while since we had a race. So we start with some training. En mä tarvi treenausta, thanks. Moi vaan, Marauder Sarvana. Marauder. Sarvaan! Kuulostaa niinku kunnon niinku, vähän niinku Antonio Banderaksella. Boing! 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 En mä tarvi treeningiä. Ei, väärä nappi. Start! Noniin, petätkää tänne mitä Sami suoriutuu. Kertoo, että pienet Sami voittaa. Sure! Mä voitan tän, come on! Joo, kyllä mä Kongi tajusin. Se vaan vaikutti toi tyyli, millä se niinku, mä luin ne viestit, mitenkin tuli peräjälkeen, niin sen takia. Oh god. Menee todella huonosti. Kova. Tää näyttää hyvälle varmasti, kun mun, mä heltän tätä Wiimoteen, kun mitkä tätä Pro-kontrollia täällä mun pöydän alle. Se näyttää tosi hyvältä. Oh god. Väärä. Väärä. Kova. Mitä kamaa? Pitääkö mun tällä tavalla saakeliin ruveta pelaamaan, mä ees osu tuolla mun viimoteen, come on. Viimote, miks mä sanon sitä viimoteeks? Mä oon idiootti. Mikä? Tää ei toimi tää saakeliin helppoin tässä. Tää ei vaan toimi. Tää ei vaan toimi. Tää ei vaan toimi. Mä luovutan. Mä ois vielä pelata tää niinku tää Switchin ohjaimilla. Come on. Okei, kyllä mä pystyn voittaa tän. Mä pystyn voittaa tän. Mun pitää vaan nyt lakata aukaan. Come on. Tää kuulostaa tosi hyvältä tää. Aukaan liian korkealla. Yes! Boom! Muka ei voita. Kuka ei uskonut muu, hä? Jos joku ei uskonut muu, niin paha superikön. Tämä on minipeli, on paska. Ei, sinä olet. What a race! You were like a supersonic snowman! Your prize is a multi-moon! Sylkästä on silleen. Yeah, boss. Oh god, oh god. Mä haluun saa sen. Mä haluun saa sen täällä mun pikkupojalla. Come on! Come on! Okei, okay. Yes! Sitten se tätä ei, älä puhu paskaa. En, mä puhun vaan totta. Mä nautin tosta. Dyn, vaikka se meni ihan super huonosti mulla, mutta... what you gonna do? What you gonna do when they come for you? Vitsi, nyt mulla jäi toi shiverta on soimaan mun päähän. Wait, meillä on tarpeeksi muuneja. Nice! Look, the sun is out. Ota sitä kuin. Abong. Yay. Odyssey has powered up. Tää ei kuulostaa sille, kun se on tupakon perunka. Tupakon 25 vuotta.
Blonk. Anna Lantern Kingdom. Tää on niin ihana värikäs tää Kingdomi. Tää Kingdomi on niinku visuaalinen karkki. Njääu! Joko. Joko. Mä otin tuota ääniefektiä, että se tulee ehkä silleen ääni niinku kuulumaan tossa. Joko. So they're serving frustrated cake after wedding, are they? Not if we serve them defeat first. Seeing as how we blah blah blah, mitte long jump blue. Onko pelannut tällä jo läpi? Joo, mä pelasin tän silloin. Ihan itse silloin, kun tää peli tuli. Mut mä niin moni tota kyseli tän pelin perään, niin mä ajattelin striimataan tää kerralla viitte. Niin sitten tää niinku on mun ns mun YouTube-katalogissa. Mun tubettaja-katalogissa löytyy Super Mario Odyssey. Sitten löytyy Silent Hill 2, joka on jäänyt kesken. Miksi mä muistutin teitä tosta? Oh god. Miksi mä muistutin itteni siitä? Mua ärsyttää, kun mun Silent Hill 2, niin se niinku se save meni niinku kakaaks. Mua masentaa. My goodness, they're here, the Brutals! Mutta me jätetään tää striimi tähän. Nyt on nimittäin oikein hyvä aika lopettaa. Plus, muutenkin mun varmaan kohta pitää mennä kauppaan. Ostelee asioita. Itelleni kakku. Koska mä ite jaksa tehdä sitä, niin mä ostan sen kaupasta. Miksi sulla on tommonen hattu? Mulla on huono hiuspäivä, sen takia. Mutta kiitoksia, jos teet ja jotka olette mukana tässä striimissä. Super ihana, kun teitä tuli näin montakin olemaan tänne ja vastaavaa. Ja nyt mä sanon tähän loppuun vielä sen, että jos te haluatte osallistua siihen Steam-lahjakortteihin, niin linkki löytyy alhaalla siellä meidän Discord-kanavalle. Mä teen tämän striimin jälkeen sieltä nyt teen nopean raflen. Ja sitten lisätkää mun kaveriksi tiimissä, joka löytyy kanssa tuossa ruudussa on toi nimi. Mutta te, jotka katsotte tätä YouTubessa jälkeenpäin, sori, se ei ole enää voimassa tää, okei. Ja missä sitten striimin? Se on teidän vika. Okei. Okay. Anyway. Mä varmaan voisin Discordissa muutenkin jatkaa niinku tämmösten pienien juttujen tekemistä. Koska niinku varsin just tämmösen niinku kivoveita, koska mä haluaisin antaa lisää teille takaisin. Kun te tuotte mua katsomalla mun striimiä, katsomalla mun videoita, te tuotte mua, niin mä haluan antaa teille jotain takaisin. Joten katsotaan mitä me saadaan aikaan, mutta nähdään Discordin puolella. Heippa hei kaikki! Wappadei! Joo, tää oli taas mun bufferi, että tää striimi loppuu sille oikein. Heippa hei! Oh god.